Hyvää huomenta OK Akatemiasta. Olen Liisa Tenhunen, ruotsalainen talous ja nuoret TATista. Ja tämä lähetyshän tulee suorana Pasilan studioilta. OK Akatemia järjestetään nyt 12 kerran. Lämpimästi tervetuloa sinä, joka olet jo aikaisemminkin ollut mukana, ja lämpimästi tervetuloa kaikki uudet osallistujat. Kaiken kaikkiaan meitä on nyt noin 90 henkilöä tämän päivänä linjoilla. OK Akatemian tavoite on pysynyt samana näiden 12 vuoden aikana. Lisätä vuoropuhelua ja kumppanuuksia opettajan koulutuksen ja työelämän välille. Viime vuonna kerroin esimerkistä TATin koordinoimasta Helsingin yliopiston opettajaksi opiskeleville suunnatusta talousopetusta pedagogeille kurssista, joka oli laajuudeltaan 5 opintopisteen laajuinen. Ja ilokseni voin kertoa, että tämä kurssi toteutetaan taas ensi keväänä. Tämä on aivan mainio esimerkki syntyneistä kumppanuuksista. Otetaan tähän alkuun muutama sana tästä päivän matkakartasta, vaikka olemmekin varmaan aika tottuneita jo toimimaan verkkoympäristössä. Tapahtuma välitetään siis striimattuna lukuun ottamatta yritysvierailua. Ohjeistan kyllä yritysvierailuun siirtymisen, kun sen aika on, ja yritysvierailun lopussa saatte muistutuksen palata tähän samaan tilaan, jossa nyt olemme. Ja teille lähetetyistä sähköpostista löytyvät kaikki linkit tähän päivään, ja yritysvierailun Teams-linkkihän on tullut teille myös kalenterikutsuna. OK Akatemian henkeen on kuulunut alusta asti osaamisen jakaminen ja toisilta oppiminen ja toisten kuunteleminen. Pidetään näistä periaatteista kiinni tälläkin kertaa. Kysymysten esittämiseen ja kommentteihin käytämme chattia. Ja täällä studiossa on kanssani kollega TATista, Teela Kriegsman, joka seuraa chat-keskustelua. Ja ajan sallimassa puitteissa sitten nostaa sieltä teidän esittämiä kysymyksiä ja kommentteja esille. Ja chatissa onkin jo teille pyyntö laittaa aamutervehdys. Kerro, kuka olet, mistä päin Suomea osallistut ja mitkä ovat odotuksesi tälle päivälle. Viittaamalla voi myös osallistua, ja tuossa ruudussa näkyvät nämä hashtagit, joita toivomme teidän käyttävän viittauksen yhteydessä. Joka tapauksessa tämän chatin ja Twitterin kautta ajatuksenne, kommenttinne, kysymyksenne jäävät elämään, ja jos siellä on jotain sellaista, johon emme ehdi vastata tämän päivän aikana, niin tarvittaessa sitten vastaamme päivän jälkeen. Ja tämän aamupäivän jälkeenhän te siirrytte sitten yhteisestä osoitteesta yritysvierailulle. Jos teille on epäselvää, mihin yritysvierailukohteeseen teidän pitäisi siirtyä, tai ylipäätään, jos teillä on ongelmia tekniikan kanssa osallistua tähän webinaariin, niin TATista Sari Pajunen on henkilö, kehen voitte olla yhteydessä. Ja Sarin yhteystiedot on tuossa ruudulla, mutta Sari voisi varmaan laittaa ne myös chattiin vielä, niin ne pysyvät siellä sitten. Eli tällaisilla ohjeilla ja säännöillä ja toivotuksilla niin katsotaan seuraavaksi sitten päiväohjelmaa. Olemme tämän hyvin tiiviiseen aamupäivään sisällyttäneet teidän toiveesta OK Akatemian ne timanttikohdat, asiantuntijapuheenvuorot, yritysvierailut ja sitten ajankohtaisen talouskatsauksen. Tauot ovat tällä kertaa aika lyhyitä, niitä on muutama, joten ottakaa niistä nyt sitten kaikki ilo irti. Tämän vuoden teema, kestävän kasvun tekijät, jatkaa viime vuoden ilmastonmuutos ja osaamistarpeet teemaa. Ja voidaan taas todeta, että aiheemme on todella ajankohtainen. Luonto on näyttänyt voimansa tämän vuoden aikana konkreettisesti eri puolilla maailmaa. Teemaamme tuo tänä vuonna lisää mielenkiintoa myös kansainvälisen ilmastopaneelin IPCC:n julkistama raportti runsas viikko sitten.
Tilanteen vakavuus sai raportin myötä myös uuden kulmakertoimen suuren yleisön keskuudessa. Jotain on tehtävä ja nopeasti. Ja tässä kohtaa nostan esille ja alleviivaan jälleen kerran OK-akatemian merkitystä. OK-akatemian tavoite on omalta osaltaan tukea opettajan koulutusta ja työelämää vuoropuheluasioista, jotka ovat elinkeinoelämälle keskeisiä ja joissa opettajilla on merkitystä. Silmiini sattui runsas tai vajaa viikko sitten viime lauantaina professori Jouni Rikkisen syntymäpäivähaastattelu Helsingin Sanomissa, jossa hän totesi, että opettajana tiedon hankkiminen ja välittäminen ovat kaksi keskeistä asiaa. Ja toivomme todellakin, että tämä päivä antaa teille eväitä tähän työhönne. Tässä kohdin haluan kiittää meidän yhteistyökumppaneitamme. Oli kyse sitten puolen päivän tai päivän kahden päivän tilaisuudesta, niin yksinhän näitä ei tehdä. Lämmin kiitos opettajankoulutusfoorumille, Elinkeinoelämän keskusliitolle ja sen jäsenjärjestöille, liitoille, jotka ovat olleet mukana tämän päivän järjestelyissä yritysvierailujen osalta. Kaiken kaikkiaan meillä on 12 jäsenjärjestöä, toimialajärjestöä mukana. Iso kiitos teille ja iso kiitos myös kollegoille Tatista. Olette olleet innolla tekemässä tätä tapahtumaa ja tilaisuutta ja siitä iso kiitos. Tällaisilla ajatuksilla ja ohjeilla lähdetään sitten eteenpäin ja jotta saadaan sopivasti ne veret liikkeelle ennen meidän ensimmäistä keynote-puheenvuoroa, niin voitaisiin nostaa tuolta chatista nyt niitä teidän odotuksia tälle päivälle. Stella, onko siellä nyt sitten chatti päässyt jo laulamaan? Kyllä, täällä on useita terveisiä ympäri Suomea ja sää on ilmeisesti harmaa vähän joka puolella, mutta siitä huolimatta iloisin ja odottavaisin mielin ollaan lähdössä päivään. Ja täällä on kommentteja, että erityisesti odotetaan puheenvuoroja ja kiitetään myös aiempien vuosien kokemuksista. Ja sen perusteella odotukset onkin korkealla ja odotetaan muun muassa puheenvuoroja, uusia ideoita, ajatuksia päivään muun muassa tämän työelämäyhteistyön kehittämisen ja syventämisen näkökulmasta. Ja linjoilla on ainakin osallistujia Helsingistä, Kouvolasta, Oulusta, Tampereelta ja Turusta ja Itä-Suomesta, Liperistä. Siinä varmasti tiivistettynä nyt tähänastiset kommentit. Kiitoksia. Ja niitähän te pääsette lukemaan sieltä chatista. On kiva katsoa, että mistä päin Suomea tosiaankin niitä kollegoita on nyt tähän päivään tullut. Meidän ensimmäinen puheenvuoron pitäjämme on varmaan monistakin eri yhteyksistä teille tuttu Mika Anttonen, hallituksen puheenjohtaja ST1 Nordic. Hän on Suomen 6 miljardööristä toinen omalla työllään eikä perimisellä rikastunut. Diplomi-insinööri Anttonen aloitti uransa jo opiskeluaikana Nesteellä, myi ja osti maailman merillä seilaavia raakaöljylasteja, nousi johtajaksi, irtisanoutui tehtävästään ja alkoi tehdä omissa nimissään ja seuraavaksi jalostaa öljyä ja myydä polttoaineita, muun muassa Green Energy -yrityksessä. Hän oli yksi omistajista ja osti sille ST1-ketjun vuonna 2000, avasi ST1:lle ensimmäiset omat huoltoasemat Ruotsissa 2004 ja Suomessa 2005. Ja sähkönmyynnin suomalaisille kotitalouksille ilman omaa tuotantoa vuonna 2005. Ketju laajeni, kun Anttonen osti Suomen Shell-asemat. ST1 ja Shell-jakeluasemia on nyt Pohjoismaissa 1500 ja ST1-ryhmä on paisunut lähes tyhjästä Pohjoismaiden suurimpien polttoainevalmistajien ja jakelijoiden joukkoon. Kerron tämän siksi, koska tiedän, että Mika ei mielellään puhu itsestään. Sen sijaan Mika on hyvin aktiivinen keskustelija yhteiskunnallisesti
ja avannut omia näkemyksiään muun muassa ilmastonmuutoksesta. Hänen vakavasta suhtautumisesta ilmastonmuutokseen kertovat muun muassa kokeilut Marokossa, Saharan metsittämisestä, etanolin valmistustutkimukset Taimaassa, tärkkelystehtaan maniokista, etanolivalmistus leipomoteollisuuden jätteistä sekä maailman mittakaavassa yhtiön merkittävin hanke on Otaniemen geometrisen energian hanke. Lisäisin vielä faktan, että ST1 oli osakkuusyhtiönsä Tuulivatin kautta pitkään Suomen suurin tuulivoimatoimija yhdessä S-ryhmän kanssa. Jotenka voiko parempaa puheenvuoron pitäjää saada ilmastonmuutoksen iso kuva? Mika, ole hyvä. Olemme sopineet, että voimme sinutella ja muistuttaisin teitä, että laittakaa niitä kysymyksiä ja kommentteja, ja siihen on varattu esityksen loppupuolella hyvin aikaa, niin pääsette suoraan keskustelemaan Mikan kanssa. Näillä sanoilla, niin Mika, ole hyvä, ja mä toimin täällä nyt sitten slaidien esityskuvien vaihtajana, jos sitten jotain menee väärin, niin Mika varmaan mua ohjeistaa, mutta Mika, ole hyvä. Kiitos paljon ja hyvää huomenta kaikille. Eiköhän me lähdetä suoraan vaan sitten asiaan, niin tämä tällaisen nettiyhteyden kautta yleisölle puhuminen on aina vähän niin kuin hankala paikka. Ainakin minulle se on, mutta yritetään nyt niin hyvin kuin pystytään. Mulla aiheena on tänään ilmastonmuutoksen iso kuva, ja varoittelen jo tässä vaiheessa, että kun näitä tilastofaktoja tuohon pöytään lyödään, niin tästä voi syntyä sellainen lohduton tunnelma, mutta yritän ratkaisujen kautta sitten tuolla loppupuolella esitystä tuoda esiin sen, että kyllä tässä toivoa on ja toivoa pitää aina olla, ja kyllä sitä on, mutta täytyy olla realistinen ja tunnustaa se lähtötilanne oikein, eikä antaa siitä niin kuin ihmisille väärää kuvaa, koska se urakka, mikä tässä on edessä, on valtava, ja siihen ei oikein löydy sopivia sanoja edes kuvaamaan tämän urakan suuruutta. Mutta mä yritän sitä tässä hiukan valottaa ja niitä tekijöitä, mitkä meidän täytyy ottaa huomioon tässä meidän omassa transformaatiossa fossiilisesta energiajärjestelmästä sitten uusiutuvaa. Mennään vaan siihen ensimmäiseen slaidiin, tai oikeastaan toiseen. Niin meidän kaikkien ympäristöongelmien oikeastaan äiti on tässä, ja tämä on ikävä asia, että tästä populaation kasvusta niin ei oikein voida sille rakentavasti puhua. Se olisi hyvin tärkeää, että se olisi näissä ympäristöasioissa myöskin agendalla mukana, vaikka tiedetään, että kulttuurillisista ja uskonnollisista syistä niin monestikaan väestöpolitiikkaan ei pystytä vaikuttaa, mutta siellä on paljon sellaisia pehmeitä keinoja, joita voisi edelleen kuitenkin ottaa käyttöön ja jotka olisivat kuitenkin jopa merkityksellisiä, ja niin ainakin pitäisi yhteyden siihen tosiasiaan, että kun väestö on kasvanut näin voimakkaasti, niin tämä on se keskeisin syy, miksi meillä on erilaisia ympäristöongelmia. Silloin kun mä kävin koulua, meitä oli 4 miljardia, nyt on 8 miljardia, ja joka 15 vuosi tulee miljardi lisää. Ja vaikka tämä kasvu kohdistuu tänne kehittyviin talouksiin, niin se on valtava määrä lisää energiaa, mitä tarvitaan tämän populaatiokasvun myötä. Ja tämä on sellainen asia, josta nyt pitäisi pikkuhiljaa enemmän puhua. Ja tässä yhteydessä täytyy sanoa aina se, kun sitten Suomessa meillä on vähän toisenlainen ongelma, että niitä vauvoja ja tuntuu syntyvän liian vähän, ja meillä väestöpyramidi menee huonoon suuntaan, niin se on myöskin yksi tällainen alue, missä voitaisiin tehdä niin kuin asioita. Otan nyt vain yhden nyössin esimerkin sieltä, että mistä kulisseissa ollaan jonkun verran keskusteltu, mutta mitään ei ole saatu aikaiseksi, eli meidän adoptiopolitiikka. Meillä on niin kuin hyvin, hyvin vaikeaa adoptioita saada suoritettua loppuun, ja tuolla on maailmassa hyvin paljon lapsia erittäin
vaikeissa olosuhteissa ja niin, niin tässä olisi selvästi sellainen mätsi moneen muuhunkin maahan, missä voitaisiin niin kuin tätä tilannetta parantaa. Nämä on pieniä tekijöitä ja yleensä nämä kaikki on, koska niin kuin tässä ei mitään silverbullettia tule olemaankaan, että jos näissä asioissa halutaan päästä eteenpäin, se koostuu monista pienistä yksittäisistä toimenpiteistä. Mutta on hyvä tiedostaa, että tämä väestön määrä on täällä niin kuin näiden kaikkien ongelmien taustalla ja kun se jatkuvasti kasvaa, niin se tekee näiden ongelmien ratkaisusta entistä vaikeampaa. Mennään seuraavaan kautta. Samaan aikaan, kun meillä väestö kasvaa, niin meillä tietysti on luontainen tarve suurimmalla osalla ihmiskuntaa parantaa elintasoaan. YK:n tilaston mukaan 4,8 miljardia, muistaakseni se on siinä haarukassa, niin ihmisistä elää edelleen alle 8 euroa per päivä. Ja nämä ihmiset, suurin osa näistä ei edes tiedä, mikä CO2 on, ja heidän tärkeimpiä tavoitteita on saada seuraavan päivän ruoka pöytään, ja se on hyvin ymmärrettävää, heillä on valtava tarve sitä omaa elintasoa nostaa. Meillä varmaan tällainen materiaalinen elintaso länsimaissa niin on ainakin minun mielestä jo ihan riittävällä tasolla. Sitä ei niin kuin materian puolesta tarvitsisi nostaa. Toki meilläkin on niitä yksilöitä ja niitä perheitä, joilla menee huonosti, mutta jos puhutaan yleisesti elintasosta, niin se niin kuin elintason nousupaine on tuolla kehittyvissä talouksissa ja se aiheuttaa sitten niin energian lisätarvetta ja aiheuttaa luonnonvarojen lisäkysyntää ja mikä taas edistää näitä negatiivisia ilmiöitä, kuten luonnon monimuotoisuuden väheneminen ja kiihdyttää ilmastonmuutosta. Mennään seuraavaan kalvoon. Eli nämä kaksi tekijää, niin väestön kasvu, voimakas väestön kasvu ja sitten tämä elintason nousupaine ja se, että meidän järjestelmä tukeutuu ja pohjautuu siihen, että kaikki hallitukset, oli sitten kiinalaisia, auktoritäärisiä tai sitten demokraattisia, niin kaikki tähtää kuitenkin taloudelliseen kasvuun, niin tämä BKT-kasvutavoite yhdessä väestökasvun kanssa aiheuttaa valtavan primäärienergian kasvun ja tätä primäärienergian kasvua ollaan menneet vuosikymmenet, niin kuin tuosta kuvasta näkyy, niin katettu sitten fossiilisilla polttoaineilla. Tätä voisi jatkaa tuonne ihan 1900-luvun alkuun asti, niin tai jos halutaan mennä historiaa taaksepäin, niin meidän elintaso on hyvin pitkälle rakennettu fossiilisten polttoaineiden varaan. Ja tänä päivänäkin niin meidän primäärienergiasta niin 80% tulee fossiilisista lähteistä. Ja tämä energiankulutuksen kasvu, niin se on todellakin ollut rajua. Jos ajatellaan, mitä vuonna 2000 oli energian kulutus, primäärienergian kulutus muutettuna öljyekvivalenttitonneiksi. Nämä on vähän tällaisia teknisiä termejä, mutta se tarkoittaa sitä, että kaikki maailman energia, mitä on käytetty, niin muutetaan öljyksi ja sitten katsotaan, että paljon se on sitten niin kuin kasvanut. Niin vuonna 2000 me oltiin siinä karvan alle 10 miljardia öljyekvivalenttitonnia, niin kuin tuossa kuvasta näkyy. Ja sitten jo 15 vuotta myöhemmin oltiin 13,7 suunnilleen miljardia öljyekvivalenttitonnia. Ja vuonna 2000 tämä öljyn kulutus oli noin 3,7 miljardia ja kuka ajattelee, että siinä 15 vuoden aikana se kulutuksen, kokonaiskulutuksen kasvu oli ollut siis se 10-13,7, niin jos sen niin kuin kasvun nopeutta kuvaa sitten pelkän öljyn kulutuksen vertaa sitä siihen, niin meillä öljyn kulutus tietyllä tavalla kaksinkertaistui 15 vuoden aikana, jos se muuttaa vaan sen kaiken kasvun öljyksi. Eli tämä energian kulutuksen kasvu on vaan niin kuin todella rajua. Ja tämä johtuu niistä kahdesta asiasta, eli väestön kasvusta ja sitten siitä, että ihmiset haluaa itselleen parempaa elintasoa.
Ja nyt kun me lähdetään sitten korvaamaan, kiitos, tämä oli hyvä vaihtaa tähän, nyt kun me lähdetään sitten korvaamaan tätä fossiilista energiaa niin uusiutuvalla energialla, niin paitsi että meidän täytyy korvata tämä valtava määrä fossiilista energiaa, niin meidän täytyy myöskin rakentaa koko ajan sitä uusiutuvaa energiaa tähän kokonaiskasvua vasten, joka tekee siitä haasteesta niin kuin sitten kertaluokkaa suuremman. Eli meillä tavallaan maali koko ajan juoksee karkuun, niin kun energian kulutus jatkuvasti kasvaa. Ja tässä tuo pystyakseli kuvaa CO2-päästöjä, joka tuossa tämä on tuolta IETAn databasesta, Carbon Budget otettu sieltä. Tämä nyt on sama oikeastaan, mistä lähteestä ottaa, nämä on aika lailla samoja, mutta tuossa nyt tämä kuva ehkä on se, miksi mä tämän olen tähän halunnut, niin tämä kuvaa sitä tarvetta tai sen nopeutta, nopeuden tarvetta, mikä meillä on käsissä ja sitten oikeasti se, mihin me ollaan menossa. Ja jos meillä oli niin kuin ennen pandemiaa, ne kokonaispäästöt oli 43 gigatonnia vuositasolla, niin pandemia tiputti sitä noin 3 gigatonnia, mutta me ollaan jo nyt hyvin lähellä sitä pandemian edeltävää tasoa ja ensi vuonna mennään reilusti yli. Ja kun katsotaan tuota 1,5 asteen skenaariota, niin meidän pitäisi lähteä jyrkkään pudotukseen tai olisi pitänyt jo lähteä, mutta näin ei tietenkään ole käymässä. Otetaan seuraava slaidi. Eli tässä nämä luvut on sitten lukuina, niin tosiaan 2019 toi 43 gigatonnia oli globaalit päästöt ja lockdowni tiputti sitä sen 3, mutta nyt ollaan sitten taas jo menty siihen pandemiaan edeltävälle tasolle noin kuukausitasolle ja noustaan sitten vuositasollakin ensi vuonna selkeästi niin kuin sen yli. Ja tämä niin kuin johtuu hyvin pitkälle siitä, että kun nyt ollaan lähdetty voimakkaasti elvyttää ja myöskin nämä uusiutuvan energian hankkeet rakennusvaiheessa tarvitsevat energiaa ja nämä kaikki elvytystoimet ja rakennushankkeet, niin kun tarvitaan terästä, betonia ynnä muita hyödykkeitä ja se rakennustoiminta niin kun materialisoituu, niin se energia tulee nykyisistä energialähteistä. Ei meillä ole sitä uusiutuvaa tarjolla niin yhtään sen enempää, vaan se niin kun lisää tämän fossiilisen energian kysyntää ja tätä kautta niin ainakin tämä vuosikymmen on omasta mielestäni ihan selvää, että fossiilisen energian käyttö lisääntyy, ei vähene niin kuin meidän pitäisi se saada aikaiseksi tämän 1,5 asteen tavoitteen kannalta. Mennään vaan seuraavaan slaidiin. Tässä on näitä IEA-indikaatioita tälle vuodelle meillä, eli IEA on tämä kansainvälinen energiajärjestö, joka kokoaa sitten eri maiden niin kuin tilastoista nämä yhteen. Niin meillä nyt on kuitenkin se tosiasia, että niin tänä vuonna toi fossiilisten polttoaineiden kysyntä kasvaa niin kuin rajusti siitä. Se on nyt tietysti johtuu siitä, kun niin talous lähtee elpymään ja se energia otetaan niistä tuotantovälineistä, jotka tällä hetkellä olemassa ovat. Tässä on ehkä sellainen, en tiedä onko se kuinka hyvin teillä tiedossa, mutta julkisessa keskustelussa sitä kovin vähän tuodaan esiin, että ennen pandemiaa 2019, mistä meillä on vielä hyvin niin kuin tarkkakin tilastointi, niin maailmassa niin ei kuitenkaan kyetty kuin 40% vuosittaisesta energian kasvusta kattamaan uusiutuvan energian investoinneilla. Eli yli puolet vuosittaisesta kasvusta edelleen katetaan fossiilisella energialla. Ja me emme siis pysty edes kasvua hoitamaan uusiutuvalla, vaan siinäkin suurin osa tehdään fossiilisella ja kun pitäisi olla
näiden kaikkien tavoitteiden mukaan meidän pitäisi niin kuin vuosittain vähentää sitä fossiilisen energian käyttöä 7-8%, niin tämä epäsuhta on erittäin, erittäin suuri. Että tämä niin kuin, mitä me puhutaan julkisuudessa ja sitten mitä oikeassa elämässä tapahtuu, näillä on aika iso ero. Mennään vaan seuraavaan. Tästä niin kuin se oikeastaan näkyy sama asia vähän toisella tavalla. Nämä on myös IEA:n tilastoja, niin ehkä toi Chart 2 tuolla niin kertoo hyvin tästä arkitodellisuudesta. Siellä niin kuin hiilen käyttö niin kuin energialähteenä, kivihiilen käyttö lisääntyy 60% enemmän kuin kaikkien uusiutuvien käyttö yhteensä. Eli tuossa kun katsotte sitä Chart 2, niin siinä on sitten kuinka paljon on niin kuin lisätty hiilen käyttöä ja kuinka paljon lisätty noita muiden uusiutuvien käyttöä. Siinä on tuuli ja aurinko ja muut uusiutuvat, lähinnä biomassan käyttö ja sitten vesivoima. Eli tältä osin niin ei ole kovin lohdullinen tilanne. Ja tässähän niin kuin julkisessa keskustelussa yleensä, niin kun me keskustelemme joko Suomen tilanteesta tai Euroopan tilanteesta, niin viestithän ovat vähän toisenlaisia. Meillä juhlitaan, kun ollaan saatu Hanasaaren hiilivoimala kiinni. Itsekin sitä esitin jo monta vuotta sitten. Mutta tämän itse ongelmanratkaisun kannalta, niin kyllä meidän kunnianhimotaso pitäisi olla paljon suurempi kuin se, että saadaan hiilivapaa Mynämäki tai hiilivapaa Helsinki tai hiilivapaa Suomi tai hiilivapaa EU. Tällä hetkellä kiireellisimmät toimet olisi se, että löydettäisiin ratkaisut siihen, että yhtään uutta hiilivoimalaa ei maailmaan rakenneta. Niitä rakennetaan kuitenkin kovaa tahtia sekä Kiinaakin, mutta erityisesti niin kehittyviin talouksiin, joissa niin kuin sitten kiinalaiset ovat kyllä päätoimijoita siellä, esimerkiksi Afrikassa ja Kaakkois-Aasiassa. Mennään vaan eteenpäin. Niin, tässä tuli nyt oikeastaan hyvin nopeasti kuvattua tämänhetkinen lähtötilanne, ja lähtötilanteesta pitäisi tehdä niin kuin niitä oikeita johtopäätöksiä, että mitkä ovat niitä kiireellisimpiä toimia, jotta niin kuin oikeasti ilmakehän hiilidioksidipitoisuutta saadaan laskemaan. Ja tämä on hyvin tärkeä määritelmällinen asia, että ilmakehän hiilidioksidipitoisuus on nyt meillä se ongelma, joka aiheuttaa ilmastonmuutosta, ja sitä voi vähentää sitä ilmakehän hiilidioksidipitoisuutta kahdella tavalla, sillä että me vähennetään fossiilisia päästöjä ja sillä että me sidotaan hiiltä, joka jo ilmakehässä on, takaisin tuonne maaperään. Ja nyt tähän jälkimmäiseen keinoon meillä ei ole vielä edes mitään kaupallisia kannustimia tai elementtejä olemassa, että voitaisiin sitä tehdä, ja se olisi niin kuin noin teknologiamielessäkin hyvin paljon helpompaa. Tuossa taidettiin esittelypuheenvuorossa puhua tästä meidän Marokon metsittämisprojektista, niin siellä ollaan lähinnä niin kuin valmistauduttu siihen, että tällaisia mekanismeja, kaupallisia mekanismeja metsittämiseen syntyy, ja siitä tulee riittävät kannustimet, että yritysten kannattaa niitä metsiä alkaa istuttaa. Nähtäväksi jää, että tuleeko niitä, mutta me ollaan ainakin valmiita sitten isossa mittakaavassa metsittämistä aloittamaan heti, kun siihen syntyy meille jonkunnäköinen ansaintalogiikka. Ja se välttämättä ei me aloiteta niinkään hankalista olosuhteista kuin Marokossa on, siellä on paljon helpompia paikkoja, mutta siellä ollaan haettu se osaaminen, miten niin kuin se täytyy tehdä sellaisissa olosuhteissa, missä ei välttämättä esimerkiksi vettä ole saatavilla niin paljon kuin puiden istuttamiseen tarvitaan. Tässä on niin kuin tämä sama asia, mitä tuossa kerroin, niin hiukan toisesta tulokulmasta. Tuossa ekassa kuvassa
näkyy tuo 2019, niin energiapaletti, tuo harmaa pylväs on tosiaan niin kuin fossiiliset, ja sitten on vihreä on renewable, ja sitten on tuo ydinenergia siinä pienenä siivuna. Ja tuossa tuo 1,5 asteen ura, näette, että siinä noin 9 miljardia öljyekvivalenttitonnia pitäisi saada aikaiseksi uusiutuvaa energiaa niin seuraavan 10 vuoden aikana, ja tai oikeastaan 9 vuoden aikana nyt enää, ja niin se sitten kun muutetaan tuossa toisella sivulla niin, tai toisessa taulukossa niin sitten vuosittaisiksi toimenpiteiksi, niin nähdään, että tuo meidän uusiutuvat ja ydinenergian osuus on tuossa tuo 84 miljoonaa öljyekvivalenttitonnia tällä hetkellä, niin se täytyisi nostaa tuonne 650, tai olisi pitänyt jo nostaa, mutta me ei olla tehty oikeastaan tilastojen valossa yhtään mitään, vaan se on ihan tuolla samalla tasolla. Ja tätä vasten on musta hiukan erikoista, että kun nämä luvut ei ole mitään meidän keksimiä, vaan nämä on IEA:n lukuja ja ovat niin kuin kaikkien hallitusten käytössä, kun ne on näiden hallitusten omia lukuja, niin tätä taustaa vasten minulla on hiukan hankalaa ymmärtää aina sitä julkista keskustelua, jossa kaikki ovat sitoutuneet 1,5 asteen tavoitteeseen, kun kyllä tästä pitäisi sokeen Reetankin nähdä, että tämä tavoite on mennyt jo ja tämä juna on mennyt jo ja tämä on 1,5 astetta on niin kuin täysin mahdoton tavoite saavuttaa. Mennään seuraavaan slaidiin. Se ei silti tarkoita sitä, että kannattaisi lyödä hanskat tiskiin, päinvastoin. Meidän pitää entistä määrätietoisemmin ponnistella siihen, että me saadaan niin kuin tämä niin sanottu platformi, eli millä työtä tehdään, niin saadaan se mahdollisimman kattavaksi. Se vaatii paljon kansainvälisiä sopimuksia, mutta ilmakehä on yhteinen. Se on globaali hanke ja se, että sanotaan, että globaalisti on vaikea sopia mitään, niin onkin. Mutta jos ei globaalisesti päästä ratkaisuun, niin sitten tässä ei päästä ollenkaan ratkaisuun. Että se on sikäli, vaikka se kuinka vaikeaa on, niin sitä on pakko yrittää ja sillä tiellä on pakko edetä. Me tarvitaan massiivisia investointeja oikeastaan kaikille mahdollisille alueille, mutta eniten niitä tarvitaan luonnollisesti tämän uusiutuvan energian rakentamiseksi. Meidän täytyy rakentaa massiivinen määrä tuulivoimaa, massiivinen määrä aurinkovoimaa, jotta me saadaan sitä puhdasta sähköä. Ja sitten me tarvitaan se sähkön teollisen mittakaavan varastointiratkaisu, josta mä tuossa myöhemmin vielä kerron hiukan lisää. Ja samanaikaisesti tarvitaan myös sitten näitä hiilen sidontamekanismeja. Siinä on nämä hiilen talteenotto, jota voidaan sitten jossakin mittakaavassa varastoida maan alle. Tätä mä itse pidän hyvin marginaalisena juttuna, että meillä ei ole sellaisia varastoluolia tuolla maan alla, jonne voitaisiin niin kuin merkittävästi varastoida CO2 niin, että voitaisiin olla varma, että se siellä maan alla pysyy. Sen sijaan niin tästä niin kuin hiilen talteenotosta voi syntyä se lähde hiilelle, jota me tarvitaan. Me tarvitaan hiiltä joka tapauksessa meidän monissa tuotteissa. Niin sen sijaan, että me otetaan se fossiilisista polttoaineista, niin me voidaan ottaa se ilmakehästä ja tehdä siitä niitä tuotteita, joita me ollaan aikaisemmin tehty fossiilisista polttoaineista. Mutta tämä parempi tapa, huomattavasti ekologisempi tapa tätä hiiltä sitoa takaisin tuonne maaperään on sitten tosiaan metsittäminen. Meillä on valitettavasti maapallolla käynnissä niin jatkuva metsäkato, ja tämä menee tällä hetkellä vähän väärin päin. Ja tässäkin asiassa taas me keskustellaan tästä Suomen metsäpolitiikasta, jolla ei ole niin kuin tämän asian ratkaisun kannalta mitään tekemistä. Suomi harjoittaa erittäin hyvää metsäpolitiikkaa, jos verrataan, miten maailmassa muuten toimitaan. Eli meillä ei ole mitään tarvetta niin kuin itseämme alkaa ruoskimaan, pikemminkin hyviä käytäntöitä Suomessa tällä hetkellä harjoitetaan, niiden kopioiminen muualle on ehkä se, ja sen tietotaidon niin kuin levittäminen, mitä meillä on metsien hoidon osalta, niin olisi paljon enemmän toivottavaa, ja tässä voisi hiukan ehkä enemmän
rintaa röyhistää, kun lähtee keskustelemaan siitä, että millä tavalla meidän metsäteollisuus nyt toimii tai ei toimi. Se on kuitenkin, niin katsoo millä mittarilla tahansa, niin hiilen sidonnan kannalta niin meidän metsät ja niiden kyky sitoa hiiltä on parantunut vuosi vuodelta ja paranee jatkuvasti. Kanadalainen aarniometsä ei kovin paljon hiiltä sido tai ei sido ollenkaan, alkaa olemaan jo niin kuin päästölähde, että jos tätä ilmastonmuutoksen näkökulmasta katsotaan, niin kyllä meidän metsähoito on erittäin, erittäin korkealla tasolla ja hyvässä hapessa niin sanotusti. Mutta näitä metsäistutuksia me tarvittaisiin hyvin paljon lisää. Ja erityisesti sellaisille alueille niitä kannattaisi aloittaa, missä nämä ilmastonmuutoksen negatiiviset vaikutukset ovat niin kuin nyt kaikista pahimmat. Ja siitä me taidetaan tulla tuohon seuraavaan slaidiin, mennäänpä sinne. Eli tähän Afrikkaan. Afrikassa on, niin kuin jos me halutaan meidän lähialueella tehdä jotakin todella merkityksellistä, niin Afrikka pitäisi olla ilman muuta fokuksessa. Se on nyt ilahduttavaa, että EU on ottanut Afrikan aika isosti agendalleen. Siellä on meidän komissaari Urpilainen on vastuussa tästä Afrikka-kortista ja siellä on tosiaankin EUlla paljon tehtävissä ja niin siihen kannattaisi energiaa ja paukkuja laittaa huomattavasti enemmän. Siinä on monta syytä. Siellä on niin kuin tämä populaation kasvu kaikista nopeinta ja vaikutus myös sitten näiden ihmisten elinolosuhteisiin ilmastonmuutoksen etenemisen myötä on kaikista suurin. Saharan eteläpuoleisen alueen metsittämisellä olisi kiire. Se hillitsisi Saharan leviämistä sinne etelään päin ja hillitsisi myös sitä, että miljoonien ihmisten nykyiset elinalueet ei muuttuisi niin kuin elinkelvottomiksi. Ja sinne kun me hiukan laittasimme panoksia, niin sen sijaan, että afrikkalaiset kansallisvaltiot rakentaa uusia hiilivoimaloita tai maakaasuvoimaloita, niin sinne voitaisiin rakentaa huomattavasti enemmän aurinkovoimaa, tuulivoimaa. Toki hekin tarvitsevat sitä sähkön teollisen mittakaavan varastointiratkaisua, mikä on tämän huomattavan sähköistämisen tällainen tekninen edellytys. Mä siitä puhun kohta lisää, mutta se täytyy aina muistaa, että pelkällä tuulivoimalla ja aurinkovoimalla niin meidän sähköjärjestelmä ei pysy pystyssä. Me tarvitaan sitten varastointiratkaisuja ja me tarvitaan kyllä sitä ydinvoimaakin siinä ainakin ylimenokauden ajan. Ja niin se varastointiratkaisussa meillä ei ole tällä hetkellä vielä toimivia ratkaisuja tämänkin suhteen, kun meillä on Suomessakin paljon näitä Ilosanoman kertojia, jotka kertovat, että kaikki tekniset ratkaisut on olemassa, niin se ei pidä paikkansa. Meiltä puuttuu tämä kaikista tärkein, joka on tämä sähkön teollisen mittakaavan varastointi. Siitä on alettu paljon jo puhumaan. Jotkut puhuu vetytaloudesta sen yhteydessä, mutta mä kuvaan sitä hiukan tarkemmin tuossa jatkossa. Mutta tämä Afrikka on mun mielestä hyvin tärkeä ottaa aina erillisasiana esiin, että jos me ei toimita siellä, niin nämä nopeimmat ilmastonmuutoksen vaikutukset tulevat meille sitä kautta, että niin sen sijaan meillä on 2 miljoonaa ihmistä jonottamassa Eurooppaa, niin meillä on hyvinkin 10 vuoden sisällä tilanne, jossa siellä on 20-30 miljoonaa ihmistä jonottamassa. Ja tämä ei ole minun mielipide, tämä taisi olla Obaman hallinto, joka sen jo kertoo, ja se on heidän mallinnuksistaan tullut tieto, että miten niin kuin Afrikan tilanne etenee päästökasvu huomioon ottaen, ilmastonmuutoksen eteneminen huomioon ottaen, että kuinka paljon sieltä ihmisiä lähtee ilmastopakolaisiksi, niin he ovat näitä asioita mallintaneet joka puolella ja myös Afrikassa, ja Obama taisi siinä ihan virkakauden loppuaikoina tästä niin kuin eurooppalaisillekin puhua, mutta ei se ole johtanut meillä sitten niin hyvin toimi tai niin mittaviin toimiin kuin olisi pitänyt. Tämä niin kuin Urpilaisen komissaarius on yksi konkreettinen toimi, mitä ollaan tehty sen asian puitteissa, mutta enemmän tarvittaisiin konkreettia, enemmän tarvittaisiin oikeita hankkeita, jotka sitten niin kuin syrjäyttäisi näitä fossiilisen energian tuotantohankkeita, joita siellä on tällä hetkellä mittavasti käynnissä. Mennään seuraavaan. Tämä on se niin kuin oikeastaan se
tärkein asia, mikä meillä niin kuin tietyllä tavalla on olemassa, mutta sitten kuitenkin puuttuu. Eli meidän pitäisi pystyä alkaa tekemään tiettyjä polttoaineita synteettisesti, koska niin siinä samassa me pystyttäisiin tämä sähkö niin sanotusti teollisessa mittakaavassa varastoimaan. Ja tämä on se, niin kuin, nämä yksittäisinä teknologioina noin kuvat tuossa niin kuin löytyy, mutta nämä ei löydy sellaisena arvoketjuna, että ne olisi laitettu ihan käytäntöön ja nämä laitteet sovitettu yhteen. Ja kun tällaisia isoja teollisia investointeja aletaan sitten toteuttamaan, niin yleensä siinä kestää aika kauan aikaa, että ne laitekannat saadaan kehitettyä siihen pisteeseen asti, että ne on sitten alana niin kuin, tai sektorina investointikypsiä. Ja tämä työ meillä nyt on pahasti kesken ja sitä kautta ei voi sanoa, että meillä olisi olemassa teollisen mittakaavan sähkön varastointiratkaisuja, niitä meillä ei ole. Mutta miten tämä tulee toimimaan noin niin kuin sanotaanko yksinkertaistettuna, niin on se, että kun meillä tuulivoimaa ja aurinkovoimaa lisätään, niin me ei voida pelkästään sillä toimia, koska tulee niin kuin tosi yö, jolloin ne aurinkoista ja tulee se hetki, jolloin ei tuule, ja sitten kun tulee se hetki, että ei paista eikä tuule, niin silloin ei ole sähköä ja yhteiskunta ei voi niin toimia. Eli me tarvitaan silloin ottaa silloin se sähkö niin sieltä varastosta, ja silloin tätä tuuli- kautta aurinkosähköä rakentaa paljon enemmän kapasiteettimielessä, kun sitä hetkessä tarvitaan. Ja sitten kun sitä on niin sanotusti ylitarjontaa, niin se ylitarjonta me sitten niin kuin varastoidaan. Ja miten se tapahtuu, niin yksinkertaisimmillaan me sillä tuuli- kautta aurinkosähköllä tehdään vedestä vetyä, ja tämän takia nyt kaikki puhuu vetytaloudesta. Se ei varsinaisesti mene mihinkään vetytalouteen suoraan olla siirtymässä, vaan niin kuin tämä ensivaihe tulee olemaan se, että tällä ylijäämäsähköllä tai sähköllä ylipäänsä tehdään, niin ylijäämäsähköstä on vähän turha puhua, kun sitä sähköä on pirusti liian vähän, mutta sitten kun se saadaan rakennettua, niin sitä toivottavasti tulee niitä hetkiä, jolloin niin kun sitä kaikkea tuulisähköä ei tarvita, niin silloin sillä tehdään niin kun vedestä vetyä. Ja sitten vastaavasti me tehdään tuollaisia toisenlaisia laitoksia, se on siellä kalvon vasemmassa yläkulmassa, missä joko sitten otetaan suoraan tällaisesta päästölähteestä, esimerkiksi Suomessa tällainen voisi olla tällainen vihreän CO2-lähde, voisi olla sellutehdas. Sieltä tulee huomattavia määriä CO2. Tämä on sellainen pieni yksityiskohta, että meillähän on paljon niin kuin CO2-lähteitä, joita ei lasketa edes CO2-lähteeksi, koska se on vihreitä CO2. Mutta ilmastonmuutoksen näkökulmastahan ilmakehä ei tunnista, onko se CO2 tullut sellutehtaasta vai sitten niin hiilenpoltosta. Että se on sikäli kaikki CO2 tällä hetkellä, mitä menee ilmakehään, niin on huono asia. Mutta me voitaisiin ottaa sieltä sellutehtaasta se CO2 ja yhdistää se sitten tähän vedestä tehtyyn vetyyn, jolloin meillä syntyisi niin kuin yksinkertaisimpia tässä synteesiplantissa, joka on tuossa keskellä, niin syntyy tällaisia niin kuin hiilivetyjä. Ja ne voidaan sitten varastoida ja tehdä sellaiseen muotoon, kun ne kulutuksessa tarvitaan. Ne voidaan sieltä kääntää takaisin sähköksi, tai sitten niistä voidaan tehdä sellaisia polttoaineita, joita niin kuin ei pystytä korvaamaan niin kuin suoraan. Esimerkiksi aviationiin, lentoliikenteeseen, niin on hyvin vaikea nähdä, että nestemäisiä ratkaisuja voidaan niin kuin korvata. Näitä sähkölentokoneita, niin niissä on fysiikan lait tulee vastaan, että ne ei kovin pitkiä matkoja pysty lentämään, niin koska täytyy kantaa ne akut itsessään, niin se rajoittaa sitä toimintasädettä ja niin mahdollisuuksia sähköistää ilmailuliikennettä. Mutta suoraan siis akkujen kautta. No akuissa on muitakin ongelmia, meillä ei ole materiaaleja siihen riittävästi, jos aletaan kaikkia sektoreita akkujen kautta sähköistä. Mutta tämä on se periaate, eli tehdään sähköllä vedestä vetyä, otetaan suoraan päästölähteestä tai ilmakehästäkin voidaan ottaa, niitä laitteistoja on kehitetty jo
niin voidaan ottaa sitä CO2. Sitten me yhdistetään se vety ja CO2, saadaan yksinkertaisia hiilivetyjä, jotka voidaan varastoida, ja sieltä voidaan sitten näistä yksinkertaisista hiilivetyistä, esimerkkinä yksinkertaisimmista on siis synteettinen maakaasu, CH4, josta voidaan sitten valmistaa edelleen kaikkia tunnettuja käytössä olevia polttoaineita, ja niin sieltä saadaan myös sitten tehtyä sähköä niihin tilanteisiin, kun ei tuule tai ei paista. Ja tämä on se niin kuin tälleen yksinkertaisesti kuvattuna se tulevaisuuden energiajärjestelmä, ja jotkut kutsuu tätä vetytaloudeksi, jotkut joksikuksi muuksi, mutta yhtä kaikki niin Power to X on se meidän energiaihmisten niin keskuudessa käytetty termi, eli sähkö muutetaan X:ksi, ja se X voi olla sitten hyvin monta eri asiaa, mutta yhtä kaikki siinä voidaan sitten tämä niin kuin tuulella ja auringolla tuotettu sähkö niin kuin muuttaa sellaiseen muotoon, että se voidaan nykyisissä käyttöliittymissä käyttää, tai sitten vastaavasti sitä voidaan varastoida ja tehdä siitä sitten sähköä, kun ei tuule eikä paista. Mennään seuraavaan. Tässä nyt on oikeastaan vain esimerkki, mutta kerron vaan pikkasen siitä haasteesta, niin me ollaan tuonne, tässä on useampi yritys, suomalainen yritys ollut mukana tätä selvitystä tekemässä. Ja niin, että jos me tehtäisiin tuollainen isompi synteettisten polttoaineiden valmistusyksikkö, missä tuo äskeinen piirros muutettaisiin niin oikeaksi todellisuudeksi, niin mitä se tarkoittaa noin niin kuin määrissä ja hinnoissa, niin tällainen investointi, jossa me voitaisiin sitoa 1 000 000 tonnia hiilidioksidia, ja niin se vaatisi sellaisen 1,5 miljardin euron investoinnin, ja tuossa on noin sähkömäärät, mitä tarvittaisiin, ja kustannuksia siitä tulisi tuollainen 300 euroa per CO2-tonni, päästökaupan hinta on tällä hetkellä niin 50 euroa per CO2-tonni, että se täytyy ymmärtää, että tämä ei ole halpaa hommaa, ja se on sitten yksi kanssa asia, että miten se sitten hanskataan, kun volyymeja ruvetaan lisäämään, niin kuinka se yhteiskunta pystyy ton taloudellisen rasitteen kantaa. Että se on pienessä mittakaavassa aina helppoa, mutta sitten kun se alkaa tulee joka paikkaan toi hintalappu, niin sitten se alkaa olemaan niin kuin olla monessa kohtaa aika lailla hommia hidastava asia. Ja sitten tällaisia investointeja, kun tämä 1 000 000 tonnia hiilidioksidia on kuitenkin aika mitätön määrä, Suomenkin päästöt on 52 miljoonaa tonnia tai reilu 50 miljoonaa tonnia, niin näitä tarvittaisiin sitten aika paljon, ja ne on sitten näille yhtiöillekin, niin yksittäisille yhtiöille tuollaiset investoinnit on todellakin rajuja koko luokaltaan, ja ei mekään tällaisia pystytä missään nimessä yksin tekemään. Ja tässä niin kuin vielä huomioita vaan tässäkin esimerkissä se, että tässä ei sähkön tuotantoon liittyvää investointia, nämä luvut ei pidä sitä sisällään, tämä on vaan tämä laitekanta, mitä tuossa äsken kuvasin tuolla sivulla, missä on tämä synteesilaitos ja CO2:n talteenotto ja sitten tämä elektrolyysilaitos, missä tämä niin kuin vedestä tämä vety erotetaan. Et sitten kun mennään, vielä otetaan tähän lisää se sähkön tuotantoinvestointi, niin se käytännössä tuplaa tuon investoinnin suuruuden. Et halpaa tämä ei missään nimessä tule olemaan. Mennään eteenpäin. Tämä on ehkä se, mikä sitten niin kuin tähän ja lopuksi itse olen tätä paljon esittänyt ja jotkut vähän viisaammatkin, että me tarvittaisiin tällainen globaali hiilimarkkina, jossa sitten me ennen kaikkea ei niinkään mentäisi kansallisten maatavoitteiden kautta, tai nekin siellä voi olla, mutta niistä maatavoitteista pitää johtaa sitten niin fossiilisen energian tai energiatoimialan toimijoille niin yhtiökohtaiset mandaatit, jossa niin kun heitä velvoitetaan vähentämään fossiilisia päästöjä. Sellainen konkreettinen tiekartta, jolla sitten niin kuin jokainen yhtiö joutuu omat päästönsä ajamaan alas, ja siihen on sitten
pussillinen keino ja toteutusareenana pitäisi olla koko maailma. Ja niin tämä markkinapaikka sitten siellä määräytyy se hiilen hinta. Ja tämän kun suunnittelee hyvin ja se tulee mittaus noihin kaikkiin erilaisiin toimiin, joka on niin kuin läpinäkyvä ja luotettava, niin meille syntyy tällainen markkinapaikka. Ja silloin nämä yhtiöt valitsevat ne keinot, joilla niin kuin ilmakehän hiilidioksidipitoisuus vähenee nopeiten ja tehokkaimmin. Ja tämän tyyppinen niin kuin platformi meidän on jossakin aikataulussa saatava aikaiseksi, että nämä nykyiset toimet, niin niillä niin kuin enemmän laskennallisesti saadaan päästöjä vähenemään kuin ihan oikeasti mikään vähenee. En siitä sen enempää ala pidä luentoa, se on ihan oma luentonsa aihe, mutta tällainen markkinapaikka me tarvitaan ja se on ehkä tämän sivun niin kuin se viesti. Mä lopetan oikeastaan tähän, niin teillä on sitten mahdollisuus muutama minuutti vielä kysellä, niin jätetään aikaa sille, katsotaan onko kysymyksiä herännyt. Kiitoksia Mika tosi selkeästä esityksestä ja kyllä kysymyksiä ja kommentteja on tuolla chatissa ja nyt pyydänkin Tella, kerrotko mitä kysymyksiä on, niin ehditään tässä nyt ainakin yksi ottaa. Kiitos Mikalle kiinnostavasta esityksestä munkin puolesta ja chatin puolellakin kiitellään sekä tästä puheenvuorosta että myös jo tuolta 2000-luvun alun puheenvuorosta, että siellä on oltu aikaisemminkin kuuntelemassa. Ja tosiaan muutamia kysymyksiä nousi ja paljon kysytään tällaista niin kuin ilmastonmuutos ja kestävä kehitys ja näiden yhteys koulutukseen, niin esimerkkinä täältä voisin ensimmäisenä kysyä, että kuinka ammatillisen koulutuksen tulee mielestäsi edistää kestävän kehityksen isoa kuvaa? No, tämä on erittäin hyvä kysymys. Kun menin tuossa mun esityksessä, yritin tuoda esiin sitä, että näitä uusiutuvan energian hankkeita täytyisi toteuttaa 7-8 kertaa enemmän kuin niitä nyt tehdään, niin sehän loppupelissä, kun sitä aletaan purkamaan, mitä se tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että ihmisiä, jotka osaavat rakentaa tuulivoimaloita, osaavat rakentaa aurinkovoimaloita, osaavat rakentaa jatkossa näitä synteettisen polttoaineiden valmistuslinjoja, niin tällaiselle työvoimalle, tai sanotaanko näin päin, että jos tätä työvoimaa ei pystytä lisäämään, niin sekin on yksi sellainen pullonkaula, joka tulee aiheuttamaan sen, että näitä investointeja ei voida toteuttaa. Meillä on jo tänä päivänä tilanne se, että kun me yritetään pistää uutta projektia käyntiin, niin osaava työvoima on niin kuin keskeinen kysymys ja ammatillisella puolella se näkyy jopa enemmän kuin sitten niin kuin korkeakoulupuolella, että niin meillä ehkä riittävästi on diplomi-insinöörejä ja tällaisia tämän suunnittelutason tehtäviä niin tulevia ihmisiä, mutta ihan näitä, jotka tekevät sitten sen oikean työn, mikä nyt oikeaa työtä on, mutta tekevät sen työn siellä paikan päällä, ovat näitä käsillään töitä tekeviä niin, ja osaavat sen homman. Ei nämä energiateollisuuden investoinnit ole mitään sellaisia, että repästään tuosta kadulta kaveri tekemään niitä. Ne on yleensä vaatii monen vuoden kokemuksen ja ammattitaidon ja tämän niin kuin voimakas lisääminen on aivan välttämätöntä, että meillä on nämä tekijät sitten näille energiaprojekteille jatkossa. Ja sitä kautta koulutus näyttelee tässä erittäin suurta roolia ja kertoo vaan myös siitä, että tämä ihan ensi viikolla voida tehdä, koska ei me pystytä sellaista työvoimaa tuosta 1-2 kouluttaa, vaan se vaatii sitten suunnitelman senkin, että miten näitä ihmisiä koulutetaan tai uudelleen koulutetaan, että tälle sektorille pystyy työllistymään. Kiitoksia. Ja poimin tuolta viestitaulusta vielä yhden kysymyksen, johon tiivistetysti toivon mukaan pystyt vastaamaan. Tämä varmasti kiinnostaa kaikkia meidän osallistujia myöskin, että miten puhua nuorille ilmastonmuutoksesta koulussa? Miten sä sen kiteyttäisit? Pitää minun mielestä kertoa, että
faktat, mistä lähdetään rehellisesti, koska nuoret on fiksuja, ne pystyvät nämä asiat myöskin sitten itse tuolta googlaamaan. Kaikki, mitä mä kerroin, on löydettävissä ihan googlauksen kautta. Ei tarvitse olla mikään Einstein, että ne löytää. Täytyy olla rehellinen, mutta täytyy myös kertoa se, että kyllä tämä voidaan ratkaista. Toivoa pitää olla, ja sitten pitää, niin kuin omille lapsille on yrittänyt selittää, että tämä aikajänne on nyt tässä vaan sellainen, että tämä ei ensi viikolla ratkea. Pitää niin kuin uskoa siihen, että kansainvälisen sopimisen ja tuotekehityksen ja tutkimuksen, koulutuksen kautta me tämä kyllä pystytään hanskaamaan, mutta ei antaa tyhjiä lupauksia. Koska jos tyhjiä lupauksia annetaan, niin ennemmin tai myöhemmin tulee ilmi, että keisarilla ei ollut vaatteita ja sitten uskottavuus on kadonnut ja sitten voi hanskat tippua tiskiin. Että kyllä tämä niin kuin rehellisyys, avoimuus ja toivon ylläpitäminen. Mä itse olen hyvin toiveikas, että tämä varmasti hoidetaan, mutta ei siinä aikajänteessä, jonka IPCC on meille antanut. Se on epärealistinen, sitä me ei pystytä tekemään, mutta se ei ole maailman loppu. Meidän täytyy sopeutua samaan aikaan ilmastonmuutokseen, kun me sitä hillitään. Ilmastonmuutos on jo tänään täällä ja sitä ei kannata piilotella. Mutta ei myöskään ranteiden aukivettäminen auta mitään. Kiitos. Tuolla kommenttikentissä niin chatissa kovasti kiitellään puheenvuoroa ja selkeydestä ja sisällöstä ja toivon antamisesta. Ja muistutaan tässä, en tainnut tuossa alussa sanoakaan, että tämä yhteinen osio tallennetaan ja nämä esitykset te tulette myös saamaan sitten päivän jälkeen, joten voitte niitä sitten tarvittaessa myös hyödyntää ja käyttää ja palata tämän päivän Antiin. Kiitos vielä Mikalle ja me jatkamme sitten ohjelmassa eteenpäin ja seuraaviin puheenvuoroihin. Olemme opettajankoulutusfoorumin kanssa nyt neljännen kerran järjestämässä yhteistyössä OK Akatemiaa. Ja tällä kertaa tuomme tähän yhteiseen osioon opettajankoulutusfoorumin puolelta uutta luova opettajankoulutuskokonaisuudesta pari esimerkkiä, miten yhdessä ja verkostoitumalla kehitetään opettajien osaamista ja uudistetaan opettajan koulutusta. Ja ensimmäisen puheenvuoron meille pitää professori Mirja Tarnanen Jyväskylän yliopistosta. Hän esittelee ULA-hanketta, eli uutta luova asiantuntijuutta siltaamassa hankkeen. Ja tässä hankkeessa on teemana, kuinka täydennyskoulutus ja ura-aikainen osaamisen kehittäminen voisi tukea koulun ja oppilaitoksen kehittymistä kohti oppivan yhteisön mallia. Tässä hankkeessa ei ole keskitytty vain kehittämään yksittäisten opettajien yksittäisiä osaamisalueita, vaan edistetty opettajien sitoutumista jatkuvaan kehittämistyöhön yhdessä muiden opettajien ja opettajien kouluttajien kanssa. Kyse on käsittääkseni erilaisesta työyhteisövalmennuksesta, mutta onko näin, niin sen me kuulemme kohta. Ja meillä on myös nyt sitten Jyväskylää yhteys, ja Mirja, ole hyvä. Ja muistutaan edelleen siitä mahdollisuudesta lähettää kysymyksiä ja kommentteja tuonne chattiin, niin poimitaan niitä sitten sieltä, jos aika sallii. Ja mä toimin edelleen täällä sitten niin kuin esityskuvien vaihtajana. Ole hyvä. Kiitos Liisa ja tervehdys kaikille todellakin täältä Jyväskylästä. Tuon Mikan puheenvuoron jälkeen on vähän niin kuin ilmat pihalla ja mietin, että miten tämä mun puheenvuoro nyt sitten niin kuin jollakin tavalla kytkeytyisi mahdollisimman hyvin tuohon edelliseen puheenvuoroon. Ja mulle kuulosti usein Mikan puheenvuorossa siltä, että hän esitti todella paljon erinomaisessa puheenvuorossaan faktoja, mutta aina kun oli kysy toimista tai mitä pitäisi tehdä, niin hän käytti konditionaalia pitäisi tai tätäkään ei ole hoidettu. Ja tämä mielenkiintoinen kysymys ylipäätään opettajankoulutuksen opetushenkilöstön ja myös ikään kuin oppimisen näkökulmasta, että miksi meidän on helpompi lisätä sitä tietoa tai katsoa niitä faktoja, mutta miksi sitten käytänteet muuttuvat ehkä hitaasti.
Ja tämä mun puheenvuoron otsikko, kuten Liisa tuossa alusti, liittyy me uhtoluova asiantuntijuus opettajien perustutkinto- ja täydennyskoulutusta siltaamassa hankkeeseen. Ja tämä hankehan oli yksi opettajan koulutusfoorumin kärkihankkeista, lukuisista niistä. Ja tämän hankkeessa toimivat yhteistyössä Helsingin yliopisto, Tampereen yliopisto, Oulun yliopisto ja Jyväskylän yliopisto. Ja täältä Jyväskylästä me koordinoimme tätä hanketta. Ja itse toimin tämän hankkeen johtajana. Ja nyt tässä lyhyessä puheenvuorossa haluaisin ehkä niin kuin kiinnittyä kahteen teemaan. On opetushenkilöstön jatkuvaan oppimiseen, miksi se on merkityksellistä, ja sitten toisaalta, että miten me voitaisiin paremmin kehittää opettajan täydennyskoulutusta niin, että se menisi työyhteisöihin ja niin, että se olisi yhä enemmän opettaja-opiskelijoiden ja opetushenkilöstön yhteistyössä tehtävää. Saanko seuraavan dian? No oikeastaan Mika valotti jo todella hyvin tuota laajaa viitekehystä tuossa omassa puheenvuorossaan. Ja se hyvä kysymys on, että miten niin kuin tässä muuttuvassa maailmassa me pystyttäisiin mahdollisimman hyvin ratkaisemaan niitä lukuisia ongelmia, joista yksi ilmastonmuutos ja kestävä kehitys on erittäin keskeinen. On todellakin väliä sillä, että millaista ilmaa hengitämme ja miten yhdessä kuljemme tällä maapallolla. Ja on varmaan myös tuttua, että yksilön kykyä oppia on pidetty yhtenä keskeisimmistä taidoista tulevaisuuden työelämässä. Ja sehän ei ole tulevaisuudessa, vaan se on tässä ja nyt. Ja se, että mitä me sillä oppimisella ymmärretään, niin se on hyvin keskeistä. Ja jos me siirrytään niin kuin tarkemmin sipulin ytimessä sinne kuoreen, niin on se, että suomalainen opettaja, me kaikki tiedämme, että on hyvin korkeasti koulutettu ja osaava, mutta sitten toisaalta vastapuolella sitä omaa työtä leimaa vahva yksintekemisen eetos. Ja toisaalta me myös tiedetään ihan kansainvälisesti vertaillen, että suomalaisen opettajan ensimmäisiä työvuosia leimaa yksinäisyys. Ja hyvä kysymys on, että mistä tämä yksinäisyys sitten kertoo. Se ehkä kertoo siitä, että opettajan työtä edelleenkin leimaa aika vahva yksitekemisen eetos. Ja se, että kun astutaan sinne uuteen työyhteisöön, niin ei välttämättä kiinnitytä johonkin työyhteisön tiimiin, joka sitten laajemmin osallistaisi siihen työyhteisöön, vahvistaisi ammatillista toimijuutta ja sitten sitä myöten myös sitä omaa jatkuvaa oppimista siellä työelämässä. Ja toki eroja on tosi paljon yhteisöjen välillä, mutta se, että tämän tyyppinen trendi näkyy myös noissa isoissa aineistoissa. Toisaalta me myös tiedetään, että pedagogiikka ja tämmöiset oppimisen lähestymistavat muuttuvat hitaammin. On helpompi tehdä koulutusreformeja kuin muuttaa käytänteitä. Ja kaikkein hitainta on muuttaa ihmisten uskomuksia ja käsityksiä. Ja sitten toisaalta nyt kun me esimerkiksi tämän ensimmäisen puheenvuoron jälkeen tiedetään, että me ollaan tekemisissä tosi monimutkaisten ongelmien kanssa, niin miten me yhä enemmän myös tuotaisiin tärkeän oppiainekohtaisen oppimisen rinnalle ilmiöitä ymmärtävää, ilmiöitä lähestyvää, eri oppiaineista lähestyen niitä, niin sen tyyppistä oppimista, jota tullaan tarvimaan tulevaisuudessa erityisen paljon. Saanko seuraava dia? Ja tuossa vielä tuosta edelliseltä dialta nostaisin ehkä vielä sen esiin, että tärkeää on niin kuin miettiä, että miten me säilytetään tasapaino semmoisen yksilöllisen ja yhteisöllisyyden välillä ja miten myös menneisyyden ja tulevaisuuden välillä. Että kysehän ei ole siitä, että me romutetaan jotain hyvää, vaan se, että miten me säilytetään se hyvä ja miten me rakennetaan sitä uutta, joka vastaa paremmin niihin tarpeisiin, mitä meidän ympäröivässä yhteisössä on. Ja tuemme sitä jatkuvaa oppimista. Ja ehkä lieneekin aika, en tiedä onko selvää, mutta myös kansainvälisesti vertaillen Suomessa on tämmöistä maksutonta opettajan täydennyskoulutusta erittäin paljon ja laajasti tarjolla. Ja sitä on myös tarjolla hyvin maantieteellisesti kattavasti. Mutta sitten toisaalta me tiedetään, että sinne osallistuminen, sen saavutettavuus on suhteellisen heikkoa ja se koskee vain joitakin opetushenkilöstön jäseniä. Ja toisaalta sitten me voidaan kysyä myös se, että se täydennyskoulutus, joka on tarjolla, niin onko se sellaista, että se palvelee jatkuvaa oppimista ja työyhteisöjen kehittämistä parhaalla mahdollisella tavalla.
kun me tiedetään, että tavallaan me ei pystytä koulutusta vaatimalla muuttamaan, eikä pelkästään tekemällä opetussuunnitelmauudistuksia tai jotain muita koulutuksellisia reformeja. Koska siinä ammatillisessa oppimisessa ei ole kyse vain tiedon lisäämisestä, vaan hyvin vahvasti myös tämmöisestä emotionaalisesta ja kognitiivisesta sitoutumisesta siihen, toisaalta siihen muutokseen, mutta myös siihen työhön yksilöllisesti ja kollektiivisesti. Eli mitä me niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla tukisimme opetushenkilöstön ammatillista osaamista, mutta myös sellaista ammatillista toimijuutta, joka sitten kytkeytyy kaikkiin niihin arjen käytänteisiin, päätöksentekoon siellä työyhteisössä. Eli tämä on hyvin sellainen keskeinen kysymys. Ja tavallaan ehkä tiivistäisin tämän siihen, että miten me hyvin me ymmärrämme sitä, että yhtäältä mitä ne yhteisöt tarvitsee ja toisaalta minkälaisesta prosessista jatkuvassa oppimisessa on sitten itse asiassa kysymys. Saanko seuraavan dian? Ja tätä asiaa me ollaan lähdetty uutta luova asiantuntijuus, tai lähdettiin silloin aikoinaan niin kuin lähestymään ja yritettiin ymmärtää systeemisestä näkökulmasta. Systeemiä näkökulmia on useita, mutta systeemisestä näkökulmasta, että minkä tyyppinen täydennyskoulutus tukisi ehkä jatkuvaa oppimista ja toisi luontevammalla tavalla myös opettajaopiskelijat ja opettajankouluttajat yhteen ja niin, että tätä kaikkea voitaisiin tehdä yhteistyössä eri kumppanuuksia tavallaan niin kuin hakemalla. Ja muutos tällainen yksin tekemisestä ja tämmöisen tiedon jakamiseen niin on kompleksinen asia ja se yleensä edellyttää kokonaisvaltaista muutosta toiminnassa, ajattelussa ja rakenteissa. Ja oikeastaan meidän pitäisi pystyä katsoa tätä kokonaisuutta yhdessä. Ja ihan lyhyesti tässä vaan tällä dialla havainnollistan sitä, että tässä hankkeessa meillä oli tällaisia lyhyempikestoisia yhteistyökokonaisuuksia koulujen kanssa ja sitten toisaalta myös tämmöisiä pitkäkestoisempia. Kaikkein pisin oli 1,5 vuotta ja siinä yritettiin lähteä nimenomaan siitä, että me tunnettaisiin se työyhteisö, niitä yksilöllisiä tarpeita, toisaalta se yhteisön tarpeita ja miten sitten sitä kautta lähdettäisiin kehittämään sitä yhteistyötä niin, että se ulottuisi sinne rakenteisiin, toisaalta toimintatapoihin ja sitten myös siihen yksilöiden ajattelumalleihin ja siihen, että miten asioiden uskotaan olevan, miten niiden haluttaisiin olevan ja miten siinä yhteisössä voitaisiin tehdä yhteistyössä työtä niin, että päästäisiin kohti niitä yhteisiä tavoitteita. Ja enemmän niin kuin tavallaan pois siitä, että tämä kaikki on yksin mun vastuulla ja että tavallaan yhteistyön kautta voitaisiin niin kuin itse asiassa myös jakaa kokemuksia enemmän ja rakentaa niitä yhdessä. Tämä kuulostaa ihan käsittämättömän yksinkertaiselta, mutta se, että me laitetaan ihmisiä esimerkiksi tiimeihin ja yhteistyö alkaisi siitä jotenkin automaattisesti, niin tämä me opittiin, että semmoista fasilitointia siihen esimerkiksi tarvitaan. Ja tässä meidän yhdessä koulussa esimerkiksi sit rakennettiin tämmöiset koulun yhteisiin tavoitteisiin semmoisen strategiaan liittyvät tiimit, ja niitä kautta lähdettiin sitä kehittämään. Mutta viimeisenä esittäisin, joo kiitos seuraava dia vaan, esimerkin siitä, että millä tavalla me sitten yhden kehittämiskokeilun kautta, jota on myös kyllä tutkittukin, niin toteutettiin yhteistyössä opetusharjoittelu niin, että siinä oli yhteissuunnittelu ja toteutus tehtiin yhteistyössä opettajaopiskelijoiden, opettajankouluttajien, koulun henkilöstön ja sitten yrityselämästä Otavan oppimisen palveluiden kanssa. Ja miten tavallaan tätä kautta sitten se koulutus voisi olla yhtä aikaa sekä opettajien täydennyskoulutusta, koulun henkilöstön yhteistyötä lisäävää, mutta myös opettajankouluttajien tiimityötä opettajaopiskelijoiden ja koulun henkilöstön kanssa ehkä perinteisestä harjoittelusta poiketen niin, että opettajaopiskelijat ovat pelkästään ikään kuin harjoittelijoina, vaan myös asiantuntijoina. Ja katsotaan tästä video, se kertoo paremmin kuin tämä dia ja minun sanani, mistä oikeastaan tässä oli kyse. Uutta luova asiantuntijuushankkeen opettajankouluttajat ja opiskelijat Jyväskylän yliopistolta ovat jalkautuneet Heinolaan Kirkonkylän koululle. Tulevan viikon aikana koululla toteutetaan yhteistyössä monialainen oppimiskokonaisuus.
Oppimiskokonaisuuden toteutuksen mahdollisti osaltaan Otava oppimisen palveluiden tuottama Terve elämä-kokonaisuus. Monialaisen oppimiskokonaisuuden toteuttaminen nivoutuu ULA-hankkeen tavoitteeseen sillata opettajien perustutkinto- ja täydennyskoulutusta. Opettajat ja opiskelijat toimivat tasavertaisina työpareina. Kollegiaalinen työskentely rakentaa mahdollisuuksia aidolle yhteistyölle ja vuorovaikutukselle. Luokassa toimitaan ikäsekoitteisissa ryhmissä, uusiin kavereihin tutustuen ja tiimeissä työskennellen. Kahden ensimmäisen päivän aikana oppilaiden nelihenkiset tiimit ryhmäytyvät. Tämän jälkeen tiimit valitsevat yhden aiheen, jota lähtevät tutkimaan ja josta haluavat toteuttaa viimeisenä päivänä esitettävän vaikuttavan multimodaalisen tekstin, joka voi olla esimerkiksi mainos, juliste, video tai esitelmä. Vaikuttavia tekstejä varten oppilaat analysoivat keräämänsä tutkimusaineiston. Ehdottomasti parasta on kyllä ollut, kun on päässyt touhuamaan että pienten oppilaiden kanssa, että itsellä ei ole siitä paljon kokemuksia. Olen nauttinut myös tuosta, kun on päässyt aidosti tekemään kollegan kanssa yhteistyötä ja siitä saanut vähän uusia ideoita ja ajatuksia, mutta kyllä tämä päivä on ollut semmoinen aika mukava, kun oppilaatkin on nyt päässyt tekemään niin kuin ihan kaikkien luokkarajojen ja ryhmien ylittävää yhteistyötä. Ja alku ainakin itselle oli todella haastavaa ajatella, että lähdetään toteuttamaan tämän tyylistä monialaista oppimiskokonaisuutta niinkin nuorten ja pienten oppilaiden kanssa. Tässä vaaditaan kuitenkin suhteellisen paljon itseohjautuvuutta ja siihen tukemista. Oppilaat kiertävät innostuneina Terve-elämä-messuilla. Messuilla oppilaat pääsevät esittelemään omaa tutkimustaan kaikille innokkaille kuulijoille sekä jakamaan tietoa valitsemastaan teemasta, esimerkiksi hyvinvoinnista, unesta tai vaikkapa erilaisista riippuvuuksista. Tämä varmaan niin kuin koulun näkökulmasta niin antaa meille niin kuin opettajille uudenlaisia ideoja ja ajatuksia, mitä niin kuin opiskelijat tuo. Ja tietysti mahdollisuus päästä nyt niin kuin käyttämään vähän uudenlaisia työkaluja. Yksi paras juttu mun mielestä tässä nimenomaan on se, mitä noi oppilaat pääsee kokemaan tämän viikon aikana. Sitten kun tämä on ohi, niin varmasti niin kun käydään aika tarkatkin semmoiset keskustelut oppilaiden kanssa luokissa ja mietitään yhdessä, että mitä kaikkea me oikeasti tämän viikon aikana tehtiin ja mitä kaikkea me opittiin ja miten sitä kokemusta ja oppia voidaan hyödyntää jatkossa. Opettajat, opettajaopiskelijat ja opettajan kouluttajat tapasivat vielä reflektoinnin parissa. Viikkoon palaaminen oli oleellinen osa prosessia. Chatissa ei nyt taida olla kysymystä, kommenttia, jotenka minä kysyn sinulta, Mirja. Millaisia asioita hankkeen aikana nousi esiin elinkeinoelämän roolista opettajien asiantuntijuuden ja osaamisen kehittämisessä? Tämä on erittäin hyvä kysymys silloin, varsinkin kun on palveluntuottajasta kyse, joka periaatteessa myy palvelujaan, ja tässähän ei rahaa vaihdettu meidän yhteistyössä, vaan tämä oli tällainen niin kuin yhteistyöhanke, jossa sitten me myös kommenteillamme ja kokeilullamme osittain paransimme materiaalia, mutta myös oltiin tarkkoja siitä, että miten niin kuin sovitetaan yhteen julkisella varoilla tehtävä työ ja sitten tällainen kaupallinen toiminta. Ja tämä on ehkä sellainen tulevaisuuden hyvä kysymys, että millä tavalla me näitä yhteistyö ikään kuin yhteyksiä voisimme parantaa ja myös tätä problematiikkaa avata paremmin ja keskustella siitä enemmän ja ehkä sitten myös lähteä sitä kautta hakemaan sellaisia käytänteitä, joissa ei synny sitä ristiriitaa julkisten palvelujen ja yksityisten palvelujen niin kuin välillä. Et mitä se niin kuin tarkoittaisi tulevaisuudessa? Kiitos. Ja mennään eteenpäin. Jyväskylästä siirrytään sitten tänne studiolle. Meidän seuraava puheenvuoron pitäjä on täällä paikalla. Uutta luova opettajankoulutus kokonaisuuden kestävyyteen ja opettajan osaamiseen kehittämiseen liittyvistä LUMA-hankkeista esittelee meille apulaisprofessori Kalle Juuti Helsingin yliopistosta. Ja tässä kehittämisessä on keskeisessä roolissa ollut co-design-lähestymistapa ja kohta meille selviää, että mitä se tarkoittaa. Mutta nyt Kalle, ole hyvä ja estraadi on sinun.
Kiitos. Ja tosiaan Kalle Juuti Helsingin yliopistosta. Ihan mahtavaa olla täällä TATin tilaisuudessa mukana. Ja kerron meidän opettajakoulutusfoorumin osahankkeesta opettajatutkijakumppanuuteen liittyen. Mä oon hyvin kateellinen tuolle Mirjan hankkeen nimelle. Se kertoo tämmöisestä opettajien kanssa yhteisen osaamisen kehittämisen toiminnasta ja sitä uutta luovuudesta aika napakasti. Meidän foorumin osahankkeen nimi on tuossa oikealla ylhäällä kalvolla. Se on vähän pidempi, mutta siihen on yritetty kertoa sitten, että mitä me hankkeessa konkreettisesti tehdään. Tässä esityksessä vähän avaan tämmöistä tutkija- tai opettajatutkijakumppanuuden ideaa, mitä me ollaan tuommoisessa hiljattain ilmestyneessä artikkelissa raportoitu hyvin seikkaperäisesti, ja me ollaan ylpeitä tuosta artikkelista. Se on tosi arvostetussa lehdessä julkaistu. Tässä niin kuin lähtökohtana on ajatus opettajista asiantuntijoina. Mä laitan tuonne ylös muistutukseksi meille kaikille opettajan kouluttajille, että mikä on opettajan koulutuksen tavoite niin kuin lain mukaan. Että asetuksessa tavoitteena on antaa opiskelijalle valmiudet itsenäiseen toimintaan opettajana, ohjaajana ja kasvattajana. Ja Mirja tuossa puhui mun mielestä hienosti, nosti esille TALIS-tutkimuksen niin kuin tuoman näkökulman siitä, että toi itsenäisyys on ymmärretty monesti väärin, että se tarkoittaa yksin tekemistä. Että sitähän se ei tarkoita, vaan se tarkoittaa nimenomaan sitä, että osaa toimia siinä kouluyhteisössä yhdessä niiden lähiverkostojen kanssa tai kumppanuuksien kanssa, niin kuin nykyisin ehkä siirrytään siihen niin kuin puheeseen, korostamaan kumppanuuksia siitä, että on yhteisiä tavoitteita. Ja tuo kumppanuusajattelun ja kumppanuuksissa toimimisen oppiminen on ehkä yksi asia, mitä opettajankoulutusfoorumin toiminnassa on nyt viime aikoina korostettu. Että se on yksi semmoinen opettajan taito, jota niin kuin olisi syytä kehittää. Ja siihen niin kuin semmoisiin taitoihin ja kokemuksiin toimia kumppanuuksissa sitten ehkä niitä vahvistettaisiin. Kun suomalaiset opettajat on maailman mittakaavassa ihan huikeita asiantuntijoita siinä omassa aineessaan, on hyvin harvinaista, että opettajat on oppiaineensa maistereita. Siitä niin kuin Suomesta on otettu mallia muihin maihin. Ja maistereita myös pedagogiikassa sitten alemmilla luokilla, erityisesti siinä. Ja sitten tämä asiantuntijuus liittyy siihen, että opinnoissa saadaan valmiuksia opetuksen kehittämiseen. Kaikki opetus on itse asiassa design-toimintaa. Sitä ei monet tule ajatelleeksi, että jokainen oppitunti on jollain tavalla designattu. Siinä on tehty jotain sellaista, mitä siellä ei olisi ilman, että se opettaja ikään kuin luo sen ympäristön. Ja se itsenäisyys tietysti liittyy siihen, että perinteisesti on oltu yksin siellä kopissa tai luokkahuoneessa oppilaiden kanssa. Ja tuossa Mirjan esittämässä videossa oli hienosti näitä ajatuksia laajentaa sitä ikäkausien ja sitten eri oppiaineiden opettajien yhteiseen toimintaan. Ja se ei tapahdu itsestään. Että se, että pistetään porukka vain huoneeseen, että tehkääs jotain, niin ei ehkä tapahdu sellaista, mitä sitten näiden kehittämishankkeiden ja opetussuunnitelman tekstien mukaan niin kun toimisi. Että sinne tarvitaan uudenlaisia toimintatapoja. Ja sitten tämmöiset niin kuin tutkija- tai opettajan kouluttaja, koulu, yhteistyöt ja kumppanuudet on semmoisia tapoja kehittää jotain ja kehittää sitä uutta toimintaa. Kirjallisuudessa korostetaan vaikuttavaa täydennyskoulutusta. Tuossa on muutama piirre tämmöistä kirjallisuuskatsauksista tiivistetty. Sellaisia, mitä kirjallisuudesta tiedetään täydennyskoulutuksesta. Ja yksi tuommoinen niin kuin olennainen on se, että riittävästi aikaa. Että semmoiselle on joku oma paikkansa on sille, että opettajat menee jonnekin ja sitten niille pidetään luentoja ja sitten menee takaisin kouluun. Että siinä saattaa joku yksi ajatus tulla, mutta tiedetään kirjallisuudesta ja tutkimuksesta, että tämmöisellä lyhytkestoisilla
käyneelle jossakin, niin ei välttämättä sitä toiminta muutu. Sitten tiedetään myös, että täydennyskoulutuksella on vaikuttavuutta sitten, jos se on yhdenmukaista koulutuspoliittisten tavoitteiden kanssa. Suomessa on niin kuin jotenkin hämmästyttävän semmoinen niin kuin konsensushakuinen koulutuspolitiikka, että kaikki toimijat niin kuin ymmärtää jotenkin korkealla tasolla sitä koulutuspoliittisia tavoitteita, ja sitten kaikki toimijat tuntuu jotenkin niin kuin toimimaan sen kanssa samassa suunnassa. Ja tämä on minusta yksi sellainen piirre, mikä osoittaa myös suomalaisten opettajien arvostusta, että niin kuin ei lähdetä mitä tahansa esittämään, vaan tiedetään, että nämä toimet on niin kuin koulutuspoliittisen tavoitteiden suunnassa ja sellaisia asioita edistetään kouluissa. Semmoinen, mitä jos kriittisesti näitä piirteitä katsoo, niin niissä on vähän semmoinen sävy, että opettajat on koulutuksen kohteina. Ja sitten mitä vaikka tuossa Mirjan esityksessä, mitä meidän hankkeessa opetuskoulutusfoorumissa korostetaan, on se, että opettajat on opetuksen ja koulun ja koulutuspolitiikan ja opetussuunnitelman kehittäjiä. Ja se on se suunta, mihin ehkä tämmöisessä hankkeessa ja toiminnassa on niin kuin tärkeää mennä eteenpäin. Että fokus ei ole sen opettajan taitojen muuttamisessa, vaan sen toimintaympäristön kehittämisessä. Ja silloin voidaan päästä ajattelusta yksittäisen opettajan toiminnasta siihen kouluyhteisön ja sen lähialueen kehittämiseen. Ja siitähän koulutuksessa on kyse. Ja koulussa on kyse, että kehitetään sitä niin kuin ympäristöä ja kaikkien ihmisten toimintaa siellä. Tällainen tiivistys, miten me ollaan ymmärretty sitä, mitä tarkoitetaan kumppanuudella. Osapuolet jakavat samoja tavoitteita, ajatuksia, kiinnostuksen kohteita ja arvostuksia. Eli ei sitä, että meillä on niin kuin, että me tehdään yhdessä jotain ja saavutetaan kumpikin erilliset omat tavoitteemme, vaan kumppanuudessa on olennaista se, että on samoja tavoitteita. Ja meillä oli tässä meidän hankkeessa ajatuksena on ollut se, että sekä osallistuvat opettajat että tutkijat on kiinnostuneita siitä, että miten saadaan oppilaita paremmin sitoutumaan opiskeluun. Että tutkijoilla on ikään kuin se analyyttinen tavoite ymmärtää sitä paremmin, ja opettajilla sitten konkreettisesti se käytännön tavoite, että mitä me niin kuin luokassa voidaan tehdä, että oppilaat sitoutuu paremmin opiskeluun. Me operationalisoitiin tämmöisen Barbara Snyderin mallin mukaisesti ja heidän kanssa yhteistyössä sitoutuminen siten, että kun on kiinnostus korkea ja taidot ja haastavuus on sopusoinnussa, niin semmoisissa tilanteissa katsotaan, että opiskelija on sitoutunut, no, se optimaalisen oppimisen hetkiä. Ja Suomessa Katarina Salmela-Aro on tässä toiminnassa mukana ja hankkeessa mukana. Hän on Suomessa tätä erityisesti edistänyt, tätä sitoutuminen ja oppiminen asiaa. Ja meillä oli konkreettisena keinona projektioppiminen. Eli vietiin kouluun fysiikan lukio-opetuksen projektioppimista, kehitettiin niitä projektioppimisen jaksoja yhdessä opettajien kanssa. Me ollaan siis vuosikausia tehty näiden opettajien kanssa töitä ja tehty kokeiluja, kokeiltu, ajateltu niitä, analysoitu aineistoja yhdessä, tai ainakin tulkittu aineistoja yhdessä, kerätty tutkimusaineistoja oppilaiden sitoutumisesta niissä opetuskokeiluissa, keskusteltu opettajien kanssa, mitä tämä nyt tarkoittaa, nämä tulokset. Ja sitten me ollaan saatu muutostakin aikaiseksi. Me raportoitiin tässä, että kun opettajat oli ensimmäisenä vuonna, siellä oli sitoutuneita tilanteita, oli noin 22% tilanteista oppilaat raportoi tämmöistä niin kuin sitoutumista opiskeluun. Ja toisena vuonna näiden opettajien opiskelijat raportoivat 27% niitä tilanteita. Saadaan niin kuin prosenttiyksikkötasolla pieni muutos, mutta jos katsotaan
prosentteina, niin sehän on niin kuin itse asiassa aika iso muutos. Mutta tämä kertoo myös siitä, että ei me yhdellä tämmöisellä kehittämistyöllä niin kuin maailmaa muuteta, vaan voidaan niin kuin pieniä askeleita ottaa ja päästään niin kuin asioissa eteenpäin. Mutta tämä sitoutumisen mittaaminen on ikään kuin tässä meillä ollut tämmöisenä evidenssinä sille, että tämmöisellä kumppanuudella, missä opettajat sitoutuu vuosiksi tähän toimintaan. Ei siten, että ne on koko ajan paikalla, mutta meillä on niin kuin yhteinen kiinnostus kehittää oppilaiden sitoutumista opiskeluun, kehittää opetusta. Ja meillä on tämmöinen niin kuin ikään kuin metafora, että opettajat kumppanuudessa on tutkimusryhmän jäseniä. He eivät ole tutkijoita. He voivat olla myös tutkijoita, mutta on tutkimusryhmän jäseniä. Ja sitten meillä on tapaamisia silloin tällöin. Tämä on resurssinäkökulmasta hirmu halpaa toimintaa kouluille, mutta mun oma fiilis ja tämmöinen testimoni tässä on, että se on myös valtavan vaikuttavaa toimintaa. Että opettajat on pitkäkestoisesti mukana toiminnassa. Että äsken Mirja sanoi, että 1,5 vuotta oli niin kuin pitkä toiminta. Niin se musta on semmoinen, että siinä kohdassa päästään tämmöisen tutkija-opettaja-kumppanuuden alkuun ehkä siinä 1,5 vuodessa. Ja sitten se niin kuin on pitkäkestoista. Tämä malli ei ole semmoinen, mikä on skaalautuvissa niin kuin kaikkiin kouluihin, kaikkiin opettajiin. Mutta sitten kun päästään kehittämistyöhön, niin tässä on yksi malli, miten voidaan niin kuin päästä vielä ikään kuin seuraavalle levelille tämmöisessä opetuksen kehittämisessä ja koulun kehittämisessä. Kiitos. Oliko meillä chatissa kysymyksiä tai onko sinulla minulla kysymyksiä. Kiitos Kalle. Kiitos. Kiitos Kalle. Mielenkiintoista ja tuommoista filosofistakin pohdintaa. Chatissa ei taida nyt olla kommentteja, niin mä kysyn tämmöisen niin kuin klassisen kysymyksen, että mikä sinulle oli tämän prosessin aikana se keskeisin oivallus ja oppi? Oivallus on yksi tämmöinen, mikä musta on aika hieno havainto. Eräs opettaja tämmöisessä reflektiossa, mistä näistä puhuttiin, niin sanoi, että joo, että kun nyt mä olen näitä aineistoja niin kuin tarkasteltu yhdessä ja mietitty tätä niin kuin teoreettisesti, niin aina kun huomaan, kun suunnittelen opetusta, niin tulee miettineeksi niin kuin tätä sitoutumisen näkökulmaa, että miten mä nyt sitten saan sinne oppituntiin näitä piirteitä, mitä me tiedetään. Eli tämmöinen niin kuin pieni kuin ajatus, että okei, että sinne tulee se tämmöisen ajatuksen mukaan, että saadaan semmoinen prosessi, itseään ruokkiva prosessi siinä opettajan työssä ehkä syntymään tämmöisellä pitkäkestoisella tutkija- ja opettajat yhteistyöllä tai kumppanuudella. Ja se niin kuin ruokkii. Tietyllä tavalla mentoroinnillekin tuossa on aika. Siinä varmasti, niin tai toista voi ajatella mentoroinniksi. Niin. Mutta nimenomaan se, että se opettaja siinä arjen työssään rupeaa miettimään sitä suunnittelua uudella tavalla. Ja sitten kun se huomaa, että okei, nyt tämä taas niin kuin toimi näin, niin siinä tulee itseään ruokkiva prosessi siitä, että ne tutkimustiedossa olevat teemat saadaan sinne kouluun pikkuhiljaa. Et niitä ei saada yhdellä rysäyksellä, mutta saadaan niin kuin pikkuhiljaa sinne siirtymään. Tämä oli minusta semmoinen, niin kuin, mikä itsestäni tuntui kiehtovimmalta tämmöisen, että jos saadaan semmoinen itseään ruokkiva prosessi aikaiseksi. Loistavaa ja varmasti tosi tyytyväisiä kumppaneita ollut teillä tässä hankkeessa, jotka on päässyt tähän mukaan. Toivon niin. Uskon. Itse on ollut tosi ylpeä ja iloinen tästä toiminnasta, mitä me on ollut. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Ja mennään ohjelmassa eteenpäin. Nyt on pienen tauon aika. Takanamme on siis OK Akatemian ensimmäinen osuus. Tästä ilmastonmuutoksen isosta kuvasta siirryttiin sitten näihin konkreettisiin esimerkkeihin, että miten näitä asioita tuodaan esille osaksi opetusta. Nyt voisitte käydä avaamassa sen kalenterikutsun, jonka olette saaneet tähän osio kakkoseen, eli yritysvierailuun. Se linkki on teillä sähköpostissa ja me
Sitten jatkamme 10.40, pidetään pieni tauko, mutta olisi hyvä, että varmistatte, että se linkki toimii ennen tauolle menoa. Näistä yritysvierailuista haluan sanoa sen, että meillä on huikeat 5 yritysvierailuhuonetta. Ja näissä huoneissa te tapaatte 1 tai 2 yrityksen edustajaa. Ja pääsette kurkistamaan eri toimialojen yritysten toimintakulttuuriin, kestävän kasvun tekijöihin sekä tulevaisuuden näkymiin. Ja tässä näette ruudussa sitten, mitä yrityksiä meillä on mukana ja olemme tehneet tällaisia mielenkiintoisia yhdistelmiä, että eri toimialojen yritykset ovat nyt yhdessä puhumassa näistä asioista, joka on sitä yhteistä rajapintaa, oli yrityksen toimiala mikä hyvänsä. Ja yritysvierailun jälkeen tosiaan palataan sitten tähän samaan huoneeseen kello 11.30. Ennen paluuta 11.30 on myös pieni tauko. Jos teillä nyt jotain ongelmia on, esimerkiksi ette löydä sitä sähköpostistanne tai kalenterikutsua, niin muistutan, että Sari Pajuuseen voi olla yhteydessä ja Sari sitten auttaa teitä eteenpäin. Kiitos tästä ensimmäisestä osiosta ja nyt pienelle tauolle. Tervetuloa takaisin päivän viimeiseen osioon. Aloitetaan kuitenkin palaamalla hetkeksi noihin yritysvierailuihin. Tatin henkilöstöä toimi siellä kirjureina ja he ovat nyt tässä tauon aikana tuonne chattiin tiivistäneet sitä keskustelua, mitä yritysvierailu aikana oli. Ja nyt mä pyytäisin Tellaa sieltä meille kertomaan ja nostamaan joitakin palautteita ja tiivistyksiä. Ole hyvä. Kiitos Liisa. Eli ensimmäisenä täältä Finnairin ja Oma Säästöpankin kiteytys, eli sosiaalista ja taloudellista ja ympäristövastuuta ei voida erottaa, vain kannattava liiketoiminta on vastuullista. Kaikkea toimintaa ohjaa asiakaslähtöisyys. Sitten Ravintola 3 ja Haakahelian esittelyissä siellä jaettuna arvona nousi esille tämä yhteistyön merkitys ja yhteistyön näkeminen voimavarana. Ja tämmöiset uudenlaiset yhteistyön mahdollisuudeksi nähdään ja myös vastauksena osaajapulan ratkaisemiseen. Ja lisäksi nykyisten osaajien sitouttaminen ja kansainvälinen osaajien hankkiminen nähdään tärkeänä. Sitten tuolta GRK ja RTK-palvelut. Siellä kiteytyksenä liikenteellä ja rakennetulla ympäristöllä on merkittävä rooli viisaissa hiilipäästöratkaisuissa. On tärkeää olla kuormittavatta turhaan ympäristöä ja pyritään mahdollisimman pieneen hiilijalanjälkeen. Alalla tarvitaan kestävän kasvuun tähtävää osaamista. Osaamistoiveet nuorille sivistävän ja ammatillisen koulutuksen puolelle kuuluu näin. Eli yhteistyötaidot ja kokonaisuuksien hallinta, uusien teknologioiden ja digitaalisten työvälineiden hallitseminen, yleiset työelämävalmiudet, eli se, miten työssä ja työyhteisössä toimitaan. Ja siinä kaikki tähän mennessä. Loput varmasti voitte lukea sitten chatista, kun ne sinne ilmestyy. Kiitoksia. Päästiin vähän niin kuin tunnelmaan mukaan, mitä muissa huoneissa oli keskusteltu, missä itse oli. Ja sitten OK Akatemian sydän kaikki nämä 12 kertaa on ollut ajankohtainen talouskatsaus. Ja niin se on tälläkin kertaa. Minulla on ilo saada tänne ajankohtaisen talouskatsauksen puheenvuoron pitäjäksi johtaja EK:sta Penna Urrila. Ja Penna on meille vanha tuttu. Penna on ollut aikaisemminkin on hyvin vauhdikas ja mukaansa tempaava esittäjä. Taloudesta, jos ajatellaan, niin mitä kaikkea tässä nyt tällä hetkellä on meneillään, niin tietysti tämä COVID-19-koronatilanne edelleen vaikuttaa Suomen taloudessa ja maailmantaloudessa. Mutta nyt samaan aikaan me olemme saaneet uutisia Suomessa, jotka on erittäin rohkaisevia. Taloudella menee hyvin, mutta samaaikaisesti meillä on
todellakin huutava osaajapula. Näistä teemoista on taloudessa keskusteltu viime päivinä. Mutta tähän talouden isoon kuvaan meitä johdattaa Penna Urila. Ole hyvä. Ja muistutan niistä kysymyksistä sinne chattiin sitten esityksen aikana, niin otetaan ne sitten tuolla lopussa. Joo, kiitos Liisa ja tosiaan pidän teille talouskatsauksen, kerron siitä miltä maailmantalous näyttää, miltä Suomen talous, mitkä ovat niitä ajankohtaisia kysymyksiä talouspolitiikassa. Olisi ollut oikein hienoa tavata teidät ihan fyysisesti, mutta toivottavasti siellä langoilla pystytte tätä esitystä seuraamaan ja esittäkää kysymyksiä chattiin, niin voidaan ottaa esityksen lopussa niitä. Ihan lyhyesti, minkälaisia aiheita aion tänään teille käydä. Aloitan maailmantaloudesta, siitä, miten koronakriisi on maailmaa koetellut, minkälainen talouskriisi korona on ollut ja miten nyt siitä ollaan tulossa ulos. Tulen sitten Suomeen. Suomalaisia aina kiinnostaa se, että miten me olemme pärjänneet suhteessa muihin ja käyn sitä hieman tässä myöskin lävitse, miten Suomen talous on tulossa ulos koronakriisistä. Ja sitten kun puhutaan tulevaisuuden näkymistä, niin ennen kaikkea sitten julkisen talouden tilanne, joka on meillä aina ajankohtainen. En usko, että tulevina vuosina tai edes vuosikymmeninä pääsemme sitä eroon. Käyn teille hieman läpi niitä perusteita, syitä, miksi näin on, miksi tuntuu siltä, että Suomen julkinen talous on aina jotenkin vaikeuksissa, vaikka muuten näyttäisi, että taloudessa menee hieman paremmin. Aloitetaan koronakriisistä. Koronakriisi on ollut hyvin epätyypillinen ja ennennäkemätön taloussokki. Oikeastaan ensimmäistä kertaa talouskriisi on iskenyt fyysisesti siihen, että erilaisten, tässä tapauksessa usein palvelujen, tuottaminen ja kuluttaminen on ollut mahdotonta, siis tämän tautitilanteen takia. Jos ajatellaan aikaisempia talouskriisejä, mitä meillä on ollut, niin ne on tyypillisesti levinneet ympäri maailman tiettyjä kanavia pitkin. Aika tyypillinen kanava on ollut teollisuuden tuotantoketjut, jos jonkin tuotteen kysyntä heikkenee tai tapahtuu joku muu häiriö taloudessa, niin silloin pitkien tuotanto- ja alihankintaketjujen kautta se häiriö lähtee leviämään ympäri maailman ja eri talouksiin ja myöskin ikään kuin valuu sieltä teollisuudesta muille toimialoille. Toinen erittäin tyypillinen kanava ja aika vaikea kanava on ollut finanssimarkkinakanava, joka nähtiin viimeistään tuossa 2008-2009 finanssikriisissä, kun tuli tällainen globaali finanssimarkkinahäiriö. Kuinka nopeasti se silloin levisikään kaikkiin talouksiin sellaisiin, joilla ei sen itse häiriön alkusyyn kanssa ollut mitään tekemistä. Maailmantalous on hyvin integroitunut ja finanssimarkkinat aivan erityisesti. Ja kolmas tämmöinen perinteinen kanava on ehkä ollut se, että kuluttajien ja yritysten luottamus, siihen tunnelmat ovat vaihdelleet ja heiluneet. Se nähtiin jo 1920-luvun lopun pörssiromahduksessa, jolloin ne laineet lähtivät sieltä USA:sta lyömään ympäri maailmaa. Mutta koronakriisi on siis ollut aivan erilainen ja ehkä tämmöinen miniatyyriverrokki löytyy sieltä 10 vuoden takaa, kun tuli tämä tuhkapilvi Islannissa, niin maailman lentoliikennehän meni silloin sekaisin, kun ei voitu lentää, kun oli tuhkaa. No koronakriisi on vaikuttanut paitsi lentoliikenteeseen, niin myöskin moneen muuhun. Ja tässä kuvassa näette sen, että maailman BKT uusimpien arvioiden mukaan supistui viime vuonna reilulla 3%. Ja tämä tarkoittaa, että korona on ollut vaikeampi talouskriisi BKT:llä mitattuna kuin finanssikriisi 2009, jolloin se supistuminen oli vain 1,7%. Mutta tänä vuonna ja ensi vuonna kasvun arvioidaan olevan vahvaa. Tästä näette sen, eli maailmantaloudessa tänä vuonna 6%, ensi vuonna 4 ja 5 välillä ja hieman voimakkaammin sitten täällä kehittyvissä maissa, Kiina siellä tärkeimpänä, mutta myöskin nämä muut nousevat taloudet. Tämä elpyminen on jo monilta osin alkanut. Meillä on ehkä Suomessa vähän niin kuin väärä mielikuva siitä. Me puhumme edelleen siitä, että korona on niin kuin valloillaan, tartuntamäärät on aika korkeita, palataan kohta siihen hieman tarkemmin. Jos katsotaan ihan maailman tavarakauppaa ja niin kuin maailman talouden pulssia, niin se on kääntynyt hyvin voimakkaasti. Tämä kuvaa siis maailman kaupan kehitystä ja näette, kuinka raju se pudotus viime vuoden keväällä oli. Fyysinen tuotanto, tehtaat meni kiinni, rakennustyömaat meni kiinni kautta maailman.
ja tuli tämmöinen hyvin nopea, paljon voimakkaampi romahdus kuin finanssikriisin aikaan. Mutta se nousu on sieltä myöskin jo käynnistynyt, ja ehkä semmoinen hämmästyttävin asia tässä on se, että kun katsotaan tätä uusinta havaintoa tuolla, niin ollaan jo oikeastaan palattu sille samalle trendille, mistä tähän kriisiin lähdettiin. On 25% kasvulukuja sieltä viime vuoden kuopasta, ei ainoastaan niin, että olisi päästy sinne koronakriisiä edeltävälle tasolle, se saatiin jo tammikuussa, mutta nyt on noustu niin korkealle, että maailman tavarakaupan puolella näyttää siltä, että se koko koronakriisin kuoppa olisi niin kuin lapioitu umpeen. Se on taustalla tietenkin massiivinen talouden elvytys. Elvytystä on tehnyt keskuspankit, elvytystä on tehnyt hallitukset. Vasemmalla puolella näkyy keskuspankkien taseita, kuinka ne on paisuneet valtavaksi. Keskuspankit on tehnyt erilaisia arvopaperiostoja, ne on ostaneet valtionlainoja. Osa keskuspankkeista on ostanut suoraan osakkeita. Ne on toimineet hyvin epätyypillisesti. Sehän alkoi jo finanssikriisissä ja on tavallaan koko ajan menty kauemmas siitä perinteisestä rahapolitiikan alueesta, jossa keskuspankki operoi lähinnä niin kuin korkotasolla, ohjauskorolla ja joillain muilla yksittäisillä instrumenteilla. Korothan on painettu nollaan tai miinukselle ja sen rinnalle on otettu näitä muita toimia. Ja tämä vaan kuvaa sitä, että nyt koronakriisissä laitettiin taas uusi vaihde ja mentiin taas kauemmas siitä normaalista talouspolitiikan ympäristöstä. Oikealla puolella sitten ehkä enemmän tätä niin kuin hallitusten toimintaa. Siinä on tämmöisellä paksulla katkoviivalla se BKT:n, se tuotannon ura, missä USA:n ajateltiin olevan ennen koronakriisiä. Se on tammikuussa 2020 tehty arvio, tämmöinen kongressin budjettitoimisto, tämmöinen puolueeton ennustelaitos tai arviointilaitos siellä. Ja nähdään, kuinka BKT romahtaa koronakriisissä, tulee se syvä kuoppa alaspäin. Ja siinä on sitten piirretty tämmöisellä ohuella vaaleanvihreällä katkoviivalla se, että kun nyt siellä on presidentti Bidenin isot infrahankepaketit, laitetaan paljon rahaa erilaisiin julkiseen rakentamiseen, vihreään teknologiaan myöskin, energiantuotantoon, liikenneinfraa ja niin edelleen, niin voi käydä jopa niin näiden arvioiden mukaan, että USA:n BKT nousee yli sen uran, missä sen arvioitiin olevan ennen koronaa. Ensi vuonna oltaisiin siis tilanteessa, että tämän kaiken elvytyksen jälkeen USA:n talous olisi kovemmassa vauhdissa kuin mitä sen odotettiin olevan ennen koronaa, ennen koko tätä häiriötä. Eli voi tietysti kysyä, että onko tämä elvytys mennyt jo pitkäksi, ollaanko menty liian kauas. Ehkä sen verran kuitenkin, että jos ajatellaan hallitusten toimia, niin yksi osa siitä on nämä akuutit kriisitoimet, nämä shekit, mitä USA:ssa on annettu kotitalouksille tai sitten vaikkapa Euroopassa erilaiset kustannustuet yrityksille, joilla pyritään välttämään konkursseja. Mutta sitten jos mietitään tätä Bidenin infrapakettia tai vaikka EU:ssa tätä elpymisrahastoa, niin ehkä siinä sana elpyminen on vähän väärä. Eli kyllähän näillä tähdätään tulevien vuosien pidemmän aikavälin kasvunäkymiä juuri tähän niin kuin vihreän siirtymän tavoitteisiin. Termi ainakin on siltä osin ehkä vähän harhaanjohtava. EU:n elpymisrahastosta ensimmäiset rahat maksetaan siinä vaiheessa, kun talous on jo hyvässä vauhdissa. No, tämmöinen elvytys ei tietenkään voi niin kuin hävitä täysin jälkiä jättämättä, ja kyllä sillä on ollut aika niin kuin laajoja seurausvaikutuksia. On tullut taloudessa pullonkauloja, tuotanto on lähtenyt uudelleen nopeasti liikkeelle, on tullut myöskin hintapaineita eri puolille. Tässä nyt vaan muutama tämmöinen niin kuin välähdys siitä, mitä eri lohkoilla maailmantaloudessa on. Vasemmalla puolella näette sen osuuden yrityksistä tai toimitusketjuista, jossa on häiriöitä tämän niin kuin, koronakriisistä toipumisen aikaan. On tuotantoviiveitä, toimitusviiveitä, tavarat ei tule ajoissa perille. Siellä on teollisuus ylimpänä, tämä on siis USA:n lukuja. Teollisuudessa 60% toimitusketjuista on tällä hetkellä häiriintyneitä. Puolijohteistaan puraa mikrosiruista, se häiritsee autoteollisuutta. Yrittäkää käydä ostamassa polkupyörä. Kävin tuossa meidän pojalle polkupyörää etsimässä, niin sanottiin, että ei oikein ole mitään polkupyörää, kun sitä vaihteistoista on pulaa. Yllättäviä asioita, jossa on tullut pullonkauloja, kapeikkoja, ja ne voi kestää aika pitkään. Eli polkupyörän vaihteistojen valmistaja arvioi, että vuoden 2022 lopussa olisi kysyntää ja tarjonta tasapainossa. Keskellä näkyy sitten konttirahtien hintoja Kiinasta maailmalle, kuinka paljon se on noussut tässä viimeisen 2 vuoden aikana. Sitä ennen oli pitkään aika vakaa, tai nyt tämmöinen hurja nousu ylöspäin. Oikealla puolella energian, muiden raaka-aineiden hintoja, sielläkin myöskin kovia hintapiikkejä, lauta. Siis ihan puutavaran hinta nousi voimakkaasti alkuvaan, nyt se on vähän kääntynyt laskuun. Eli ne on sellaisia asioita, että Suomenkin talous on osaltaan näissä trendeissä mukana, mutta ei tietenkään ihan kaikissa. Mutta ne lonkerot ulottuu kuitenkin hyvin laajaan osaan globaalia taloutta ja myös tänne meille. Jos katsotaan ihan kuluttajien lompakkoa, niin tämä näkyy myöskin kuluttajien lompakossa. Inflaatio on kasvanut, vasemmalla puolella näkyy USA
euroalue ja Suomi. Suomessa ja euroalueellahan inflaatio on noussut tuommoiseen 2%, USA:ssa jopa tuonne yli 5%. Siellä on tietenkin tämmöisiä kertaluonteisia tekijöitä. Energian hinta on semmoinen, että se heiluttaa USA-taloutta hyvin paljon. Että siellähän on aika matalat energiaverot, jolloin sitten se, että mikä se niin kuin raakaöljyn hinta on, niin se näkyy bensalaskussa saman tien, ja se tulee hurjia prosenttimuutoksia ja tämmöisiä heilahteluja, niin kuin tässäkin nyt nähdään. Mutta siellä on myöskin jotain muita, niin kuin vaikka käytetyt autot. Kun uusien autojen tuotanto on häiriintynyt, niin sitten käytettyjen autojen hinnoissa on tullut kovia piikkejä. Ja tällaisia aika yksittäisiä, mutta huomattavan voimakkaita hintapaineita. Oikealla näkyy sitten Suomen tilanne. Siinä näkyy inflaatio, joka meillä korkeimmillaan kävi tuossa 1,5% ennen koronaa, ja nyt sitten on noussut tuonne 2%. No onko tämä tämmöinen pysyvämpi ilmiö, tuleeko meille tämmöinen hintapalkkakierre, joka olisi aika vaikea monella tapaa? No vielä uskaltaisin sanoa sen, että tällä hetkellä näyttää siltä, että nämä hintapaineet on ainakin niin kuin suurelta osin väliaikaisia. Vasemmalla näkyy siis USA:n inflaatio, mutta keskellä on sitten inflaatio-odotus, jota pystytään erilaisesta finanssimarkkinadatasta arvioimaan. Ja tällä hetkellä näyttää siltä, että se odotus 5 vuotta eteenpäin on noussut toki jonkin verran, mutta on edelleenkin tuolla 2-2,5% välillä, eli mitään tämmöistä 5% inflaatio-odotusta ei tällä hetkellä ole menossa. Samaten pitkä korko, 10 vuoden valtiolainan korko, joka heijastelee talouden kasvunäkymiä, inflaationäkymiä, niin on kääntynyt uuteen laskuun sitten tämän koronakriisin jälkeisen nousun päätteeksi. Riski on olemassa siitä, että talouteen joko Suomessa, Euroopassa tai ennen kaikkea USA:ssa tulee tällainen osittain itseään voimistava ja toteuttava hintapalkkakierre. Eli kun inflaatio on korkealla, ruvetaan vaatimaan korkeampia palkkoja. Jos ne palkkavaatimukset menevät läpi, palkkataso lähtee nousemaan, se johtaa taas siihen, että on paineita nostaa hintoja, ja silloin voi olla, että myöskin kuluttajien odotukset siitä, mikä on inflaatio seuraavina vuosina, lähtevät liukumaan ylöspäin. Tämä on tilanne, jota keskuspankit pyrkivät välttämään, että inflaatio-odotukset halutaan pitää stabiileina hallinnassa. Inflaatio toteutunut voi sitten heilahdella odotusten molemmin puolin, mutta se odotukset on sellainen asia, jota keskuspankkiirit hyvin tarkalla silmällä katsovat. No koronalla on iso vaikutus työmarkkinoihinkin. Tässä vasemmalla on nyt vaan kuvia USA:sta, jossa on pitkät hyvät talousaikasarjat ja datat. Aina yksi käyrä kuvaa yhtä taantumaa toisen maailmansodan jälkeen, ja aika kulkee siellä vaaka-akselilla. Ja tämä on siis työllisyyden kehitys USA:n taloudessa. Aina kun taantumaan lähdetään putoamaan, ollaan tasolla 100, silloin työllisyys menee vähän aikaa alaspäin, niin sitten tulee taantuman pohja ja se kääntyy ylöspäin, ja käyrä päättyy siihen, kun on saavutettu se taantuma edeltänyt taso. Huomaatte tästä, että pari edellistä taantumaa, siis IT-kuplan puhkeamisesta johtuva ja sitten finanssikriisin jälkeen oli aika hankalia, ne kesti pitkään, IT-kupla 4 vuotta, finanssikriisi 7 vuotta, USA:n taloudessa 6-7 vuotta. No nyt tämä koronakriisi on ollut hyvin erityyppinen. Tässähän työllisyys putosi 15% USA:n taloudessa viime vuoden keväällä, mutta nyt on lähdetty hyvin voimakkaaseen nousuun. Jos ekonomistit tykkää aina sanoa kaikkia kirjaimia, minkä muotoinen taantuma tämä on, niin kyllähän tämä on tämmöinen kuin V-kirjaimen muotoinen mitä suurimmassa määrin. Tällä hetkellä vielä työllisyys on tuommoinen 4% matalammalla kuin ennen koronaa, mutta jos vertaatte käyrään, mikä tuli finanssikriisissä, niin tässä vaiheessa, siis 1,5 vuotta finanssikriisin alun jälkeen, oltiin vielä menossa selkeästi heikompaan suuntaan. Ja sitten alkoi se hidas vaivalloinen nousu. Nyt me käytiin hyvin syvällä, mutta tässä vaiheessa 1,5 vuotta koronakriisin jälkeen ollaan menossa erittäin vahvalla kulmakertoimella ylöspäin. No Euroopassa on sitten erilaisia muita turvaverkkoja, mekanismeja, on lomautusjärjestelyä, on muita, jotka johtaa siihen, että niin ihan avoimesti raportoidut työttömyysluvut eivät samalla lailla nouse. Mutta kyllä tämä Euroopankin työmarkkinoilla näkyy oikealla nyt Pohjoismaiden tilanne otettu siihen. Huomattiin siinäkin jo heti tilastointieroja, että Norjassa tämä näkyy tällaisena työttömyyspiikkinä, mutta taas muissa maissa ei niinkään. Johtuu siitä, että miten esimerkiksi lomautettuja käsitellään tilastoissa ja minkälaiset järjestelmät eri maissa on. Nämähän vähän poikkeaa. Suomen lomautusjärjestelmä on tältä osin aika lailla ainutlaatuinen. Mutta siis Euroopassa se jousto on tullut niin kuin sinne työmarkkinoiden sisällä. USA:ssa taas se on tullut sitten niin, että ihmiset on ollut avoimesti työttömiä ja sitten on tullut näitä tukishekkejä ja kuponkeja, mitä siellä on jaettu. Mutta USA:n työmarkkinat kovaa vauhtia menossa parempaan suuntaan.
Nyt kuitenkin tunnelmat on kääntynyt aika paljon, niin kuin näytin tuossa jo, että niin kuin ihan talouden kovat luvut menee parempaan suuntaan, mutta myöskin sitten tunnelmat. Ja kyllähän tämä koronarokottaminen on tässä se niin kuin avainasia. Vasemmalla puolella näkyy tämmöinen maailmankartta, jossa mitä tummempi väri, sitä pidemmällä rokotusohjelmat on. Ja huomaatte, että Pohjois-Amerikka, Eurooppa, myöskin Etelä-Amerikka on aika pitkällä tässä Aasiassa. Vähän ehkä tilanne vaihtelee maiden välillä. Afrikka on iso ongelma, että Afrikassa koronarokottaminen on vielä hyvin niin kuin alkutekijöissään. Mutta moni maa on päässyt aika korkeaan rokotekattavuuteen ja Suomi tuossa mukana. Ja näette Suomen tuossa oikealla puolella, että meillähän on noin 70% väestöstä saanut yhden rokoteannoksen, kun otetaan koko väestö ja sitten kaksikin annosta tuommoinen 43% suunnilleen taitaa tuossa olla. Ehkä muissa maissa se niin kuin tunnelman muutos on ollut vielä voimakkaampi kuin meillä, eli kun se tilanne on ollut tosi paha esimerkiksi Keski-Euroopassa viime vuonna, ja nyt on päässyt hyvään vauhtiin tässä rokottamisessa, niin se todella näkyy siinä, taloutta on voitu avata, ja rajoitukset on paljon kevyemmät kuin mitä ne oli aikaisemmin. Suomessa me on menty lievemmillä rajoituksilla tässä niin kuin aikaisemmin, mutta nyt taas sitten niin ollaan ehkä yllättävänkin tiukoissa rajoituksissa, kun vertaa meidän verrokkimaihin. Yhtä kaikki tämä näkyy tunnelmissa. Tämä kuvaa nyt kuluttajien ja yritysten yhteenlaskettua tunnelmaa, kuinka optimistisia tai pessimistisiä yritykset ja kuluttajat on niin kuin tähän talouden tilanteeseen. Ja värit menee niin, että sininen on, että on kylmää väriä, eli kylmää suhdannetta, huonoa tilannetta, ja vihreä on sitten tämmöinen vahva suhdannetilanne. No, ensimmäinen havainto tästä on se, että tuossa vuonna 2015, mistä tämä kuva alkaa, niin Suomi oli vielä siellä sinisellä, kun muut maat oli enemmänkin jo vihreän puolella. Ja meillä oli se pitkä talouden vaikea vaihe finanssikriisin, eurokriisin jälkeen, kunnes me päästiin sitten 16-17 paremmin kasvuun ja oltiin vahvassa suhdanteessa tumman vihreällä värillä. Sitten tuli koronakriisi, yhdessä kuukaudessa väri muuttuu siniseksi kautta Euroopan. Se tuli samaan aikaan käytännössä kaikkialle. Nyt ihan pari, kolme, jopa neljäkin viimeistä havaintoa on jo aika vahvoja. Huomaatte, että väri on taas kääntynyt vihreäksi ja optimismi on vallannut alaa Euroopassa varsin laajasti. Eli tunnelmat muuttuneet. No miten sitten Suomi suhteessa muihin on tässä pärjännyt? No varmasti niin kuin Suomi näyttäytyy monille tämmöisenä koronakriisin onnistujana, siis puhutaan sekä terveydestä, eri mittareilla käytetäänpä sitten kuolemantapauksia tai tartuntoja tai mitä tahansa, no siinähän me ollaankin selkeästi niin kuin Euroopan parhaiden joukossa. Mutta näyttäytyy ehkä myöskin taloudellisesti koronakriisin pärjääjänä, tässä on vaan muutama lehtiotsikko Tilastokeskuksen lehdestä jo keväältä, että talous kesti pelättyä paremmin viime vuonna. Hesarin pääkirjoitus, Suomen talous on harvinaisen hyvässä iskussa ja tietysti myöskin sitten ehkä hallituspuolueet ja heidän edustajat saattaa ottaa tästä myöskin sitten sulan hattuunsa, että no tämä on hoidettu hyvin tämä asia. Haluan hiukan kuitenkin tätä niin kuin kuvaa monipuolistaa ja niin kuin tuoda eri näkökulmia esille. En halua mitenkään sanoa, että meillä olisi huonosti tässä mennyt. Siitähän tässä ei ole kyse, mutta varsinkin kun katsotaan hieman eteenpäin, niin on ehkä niin kuin hyvä laittaa Suomi tähän maiden välisiin vertailuun. Tässä kuvassa maat on järjestetty sen mukaan, mitenkä talouskehitys vuosina 2020 ja 2021 yhteenlaskettuna on. Ja tämän vuoden, me ollaan vasta puolessa välissä vuotta tai vähän yli, loppuvuoden luvut on otettu Euroopan komission ennusteista. Eli mitä ylempänä maa tässä on, niin sitä paremmin tämä kahden vuoden aikajakso on mennyt. Koronaan putoaminen ja sieltä nouseminen. Tässä tarkastelussa me ollaan noista eurooppalaista keskitasoa tai ehkä vähän sen keskitason yli. Et ei meillä huonosti ole mennyt näin, kun katsotaan. Mutta nyt kun kuitenkin katsoo hieman tarkemmin, niin mitenkä meidän talous on lähtenyt liikkeelle, meidän kasvu on tällä hetkellä, siis jo tässä vaiheessa, kun me koronasta on lähdetty liikkeelle, niin selvästi pitkän aikavälin tämmöistä potentiaalia, mahdollisuuksia nopeampaa. Ja tämän kasvun rajat tulee pian vastaan, käyn niitä kohta esityksessä tarkemmin. Ja nyt kun ottaa yhden vuoden lisää tähän tarkasteluun. Äsken oli 2021, niin otetaankin vuosi 2022 vielä siihen mukaan, niin me pudotaan jo Euroopan keskiarvon alapuolelle. Ja huomataan täällä, että viime vuonna meidän talous pärjäsi hyvin, se on totta. Suomen BKT putosi 2,8% alustavien lukujen mukaan, mutta on myös niin, että sekä tänä vuonna että ensi vuonna meidän vihreä väri on vaaleampi kuin muualla. Eli meidän toipuminen koronasta on loivempaa kuin Euroopassa keskimäärin ja myöskin näissä meidän verrokkimaissa. Eli täällä on Pohjois-Euroopan maita, jotka meni aika hyvin taloudellisesti viime vuonna. Se on Ruotsi, Tanska ja Viro, joissa kaikissa BKT:n putoaminen jäi Suomen tavoina Euroopan keskiarvoa pienemmäksi. Mutta jokainen näistä, Ruotsi, Tanska, Viro, kaikki ne ovat pääsemässä paljon vahvempaan talouden kasvuun tänä vuonna ja ensi vuonna kiinni. Eli Suomella on joku rakenteellinen tekijä, mistä se kasvu hirttää kiinni, miksi me emme pääse samanlaiseen vauhtiin kuin monet muut, ja palaan siihen aivan kohta.
Meillä on myöskin valtavat toimialojen väliset erot. Ne näkyy tässä. Tässä on viime vuonna, kuinka talouden eri toimialat kehittyy. Meillä on aloja, jotka oli +10%. Meillä on aloja, jotka oli -30-35%. No, tämä ei tietenkään ole Suomelle mitenkään uniikki tilanne. Sama on kaikkialla muualla. Korona on iskenyt tiettyihin aloihin hyvin voimakkaasti, mutta ajatellaanpa vaikka sitten työmarkkinaneuvotteluja, miten meidän pitäisi palkoista sopia, minkälaiset korotukset sopisivat eri aloille. En mene tähän työmarkkinatematiikkaan yhtään pidemmälle, mutta voitte niin kuin arvata ja ajatella sen, että ei tällaisessa tilanteessa ole koskaan aikaisemmin pyritty palkoista sopimaan tai jouduttu sopimaan, sanotaan näin. Eli ei meillä ole aina ollut toimialojen välisiä eroja, mutta ne on ollut murto-osa siitä, mitä ne on tällä hetkellä. Ja nämä alat, jotka viime vuonna hyvin syvälle kuoppaan putoisin, on siellä kuopassa edelleen. Meillä on tässä vaikka majoitus- ja ravitsemistoiminta, jossa liikevaihto siis oli 100 viime vuoden tammikuussa. Se putosi tasolle 30 viime vuoden keväällä, 20 keväällä, kun oli sulku päällä. No, se on elpynyt nyt tasolle 60. Eli se on edelleenkin vaan vähän yli puolet siitä lähtötilanteen tasosta. Ja moni muualla, siellä on taiteet, viihde ja virkistys, sitten löytyy kuljetusta, muita palvelualoja. Ja taas monet muut alat on aivan niin kuin selättäneet jo tämän koronakriisin, jos näin voi sanoa, vahvasti vihreällä. Ehkä semmoista niin kuin optimismia toki luo se, että niin kuin yrityskentässä ne pahimmat pelot on jäänyt toteutumatta. Konkurssien määrä ei ole lähtenyt kovin voimakkaaseen kasvuun, oikeastaan päinvastoin. Meillä on ollut tämmöinen määräaikainen laki, joka näitä konkursseja on myöskin sitten estänyt, lykännyt. Ja ihan kohtalainen on myöskin tuo yrityslainakannan kehitys. Nyt se kasvu on siellä pysähtynyt, mutta miinukselle ei ole vielä menty. Eli ei ole sellaista tilannetta, että yritykset nyt olisi niin kuin massiivisesti kaatuneet ja niin kuin sitä kautta tämä niin kuin talouden aktiviteetti olisi lähtenyt menemään alaspäin. Riski toki on, että kun tämä pitkittyy tämä tilanne, niin erityisesti tuolta niin kuin pahiten kärsineiltä palvelualoilta tämmöisiä ongelmia voi vielä tulla eteen. Epävarmuus on myöskin suurta ennusteissa. Tässä näkyy vasemmalla talousennusteviuhka valtiovarainministeriöltä. Usein ajatellaan, että ennuste on joku tämmöinen piste, mihinkä ollaan menossa. Ei, se on tällainen leveä viuhka ja siinä sitten riippuen siitä, mitä maailmalla tapahtuu, mitä Suomessa tapahtuu, niin päädytään johonkin kohtaan sitä viuhkaa. Ja esimerkiksi tästä kilpailukyvystä, kun puhuin ja siitä, että mitenkä palkoista sovitaan, niin tässä näkyy nyt valtiovarainministeriön ennuste, että kilpailukyky, joka on kehittynyt ihan niin kuin siedettävästi, me ollaan pärjäilty tähän asti, mutta voisi olla kääntymässä uudelleen heikompaan. Eli tämä tilanne on aika herkkä ja epävarma. Mutta tässä esityksen lopussa palaan hieman tähän julkisen talouden tilanteeseen, koska se on tietysti sellainen, että se meitä niin kuin monia kiinnostaa ja se pitäisi kiinnostaa kaikkia, koska se vaikuttaa meihin kaikkiin väistämättä verojen, julkisten palvelujen, julkisten menojen kautta. Tässä on valtiovarainministeriön talousennusteista lukuja, en käy niitä läpi sen tarkemmin, mutta huomaatte tuolla alhaalla näitä alijäämä- ja velkalukuja, huonompaan suuntaan ollaan menossa ja julkinen talous on alijäämäinen selvästi vielä tuolla vuonna 2023. Ja tämä näkymä on muuttunut dramaattisesti nyt tässä hallituskaudella. Ja vasemmalla puolella näette ne vihreät, tummanvihreät palkit on se, mikä oli näkymä, kun hallitus muodostettiin viime vaalien jälkeen. Eli se on julkisen talouden tasapainolukuja. No sitten on viime vuoden kesäkuusta ne kaikista syvimmät miinukset siellä, ja nyt sitten on hieman näkymä parantunut, mutta edelleenkin isoja alijäämää, tuommoinen 6 miljardia vuonna 2023, kun näkymä oli vain tuommoinen pari miljardia, kun hallitusta muodostettiin. Julkinen velka kääntynyt kasvuun, menee yli 70%, ja seuraaviin vaaleihin lähdetään selvästi alijäämäisellä julkisella taloudella. Ja tietenkin niin kun kysymys on se, että mitä kautta, että lähdetään hakemaan verojen, menojen, rakenneuudistusten kautta vai ajatellaanko, että ei teillä olla väliä, otetaan vaan velkaa ja annetaan mennä. No se antaa mennä olisi aika vaarallista, koska katsotaan tässä, että jos mitään ei tehdä, mennään tällä nykyrakenteella, nykytalousennusteella, niin Suomen julkinen velka lähtee tämmöiseen aika lailla räjähtävään kasvu-uraan ja siinä on syynä väestön ikääntyminen. Meillä väestö ikääntyy nopeammin aikaisemmin kuin muualla Euroopassa, ja tuolla oikealla puolella näkyy niin sanottu ikäsidonnaiset menot, eli sellaiset julkiset menot, jotka ovat sidoksissa väestön ikärakenteeseen, niissä on kovaa kasvupainetta tuleville vuosikymmenille. Näissä on pitkät perspektiivit, kun katsotte näitä lukuja täällä. Jos tällä uralla mennään, niin Suomen julkinen velka menee sinne lähelle Italian nykyistä tasoa tällä muutaman vuosikymmenen aikana. Eli on selvää, että meidän suunta on pidemmällä aikavälillä kestämätön, ja tämmöinen suunnan korjaus tarvitaan.
Taustalla on myös väestökehitys, joka on meillä poikkeuksellisen huono. Vasemmalla puolella on meidän laaja työikäisten joukko, otin sinne tarkoituksella, että on aina 74-vuotiaa siinä asti, koska kyllähän eläkeiät on tässä varmasti nousussa tulevina vuosina. Ja niiden määrä Suomessa supistuu, kun kaikissa muissa Pohjoismaissa se pysyy ennallaan tai jopa kasvaa. Ja oikealla puolella taas sitten lasten, niin alle 15-vuotiaiden määrä, näette miten Suomi menee vaan alaspäin, kun Ruotsissa lasten määrä seuraavan 40 vuoden aikana olisi tuommoinen +10%, meillä -30%. Toivottavasti tämä suunta kääntyy, mutta tällä hetkellä näyttää aika vaikealta. Ja meillä on pulaa tekijöistä ja nyt vasemmalla puolella EK:n suhdannebarometrista se, että kuinka suuri osa yrityksistä sanoo, että rekrytoinnissa on vaikeuksia. Se on kääntynyt jälleen kerran koronakriisin jälkeen ylöspäin ja suunta on siinä hyvin hankala. Ja perussyy on paitsi tietysti tämä meidän niin kuin väestön ikärakenne, niin myöskin se, että maahanmuutosta ei tule apuja samalla lailla kuin monessa muussa maassa. Oikealla näkyy Suomen nettomaahanmuuttoprosenttia väestöstä tuommoinen 0,25 per vuosi ja Ruotsissa ja Saksassa selkeästi korkeampia lukuja. Ja erityisen iso tämä ero on, kun vertaa sitten Suomea vaikkapa Ruotsiin. Näette tässä, kun Suomen julkinen velka, se on niin kuin aina hiipinyt näissä kriiseissä ylemmällä tasolla, ja me ei ole oikein päästy sitten niin kuin kriisin lähtötilanteeseen takaisin. Finanssikriisissä lähti nousuun, nyt koronakriisissä jälleen. Ruotsi on mennyt aivan erilaista suuntaa, hyvinkin niin kuin vakaassa velkakehityksessä. Ja tässä on syynä, että niin kuin oikealla puolella olevat luvut, jossa on hajotettu Suomen talous niin kuin eri tekijöihin, mistä se julkinen velka niin kuin tulee. Tuleeko se siitä, että meillä on huono suhdannetilanne, taloudessa menee muuten vaan huonosti? Onko se jotain tämmöistä rakenteellista epätasapainoa? Liittyykö se korkotasoon tai sitten talouskasvuun? Se kasvu on heikko. Ja tuossa on ympyröinyt sen keskellä olevan osan rakenteellinen perusjäämä. Se on vähän ekonomistien tämmöistä slangia, mutta tarkoittaa niin kuin sitä, että kun putsataan tämä talouskehitys ja suhdanne, siinä meneekö juuri nyt huonosti vai hyvin, ja putsataan myöskin tämä korkotaso pois siitä, niin mikä se niin kuin alla oleva menotaso meillä on. Ja vielä tuossa niin kuin laman jälkeen 90-luvulla, 2000-luvun alussa, me oltiin siinä plussapuolella, eli se luku on vihreä. Meillä julkinen velka laski sen rakenteellisen tilanteen johdosta. Nyt sitten finanssikriisin jälkeen ja varsinkin koronakriisin jälkeen me ollaan niin kuin vajottu rakenteellisesti pakkaselle. Ja tässä vaan tämmöinen niin kuin hahmotus siitä, että jos me saadaan suuntaa käännettyä vähän aikaisemmin, niin me päästään pienemmällä hammasten kiristelyllä kuin se, että me käännetään se myöhään. Eli tässä on valtiovarainministeriön laskelmia, ne on sellaisia aika niin kuin teknisiä, mutta kuvaavat vain sitä, että jos me nyt käännettäisiin 6 miljardia meidän suuntaa, niin sillä saataisiin sama tilanne kuin me käännettäisiin 8 miljardia sitten 5 vuoden tai 10 vuoden kuluttua. Päästäisiin samaan lopputulokseen, mikä siellä on punaisella ympyröitynä. No viimeinen kuva, minkä teille aion näyttää, on se, että kun me sanotaan, minäkin tässä puhun, että meillä on epätasapaino julkisessa taloudessa ja meillä on niin rakenteet siinä kunnossa, että väestö ikääntyy ja julkinen se menot vaan kasvaa ja semmoinen niin epätasapaino, mikä siellä aina vaan on, niin miten sitä voisi lähteä korjaamaan? Niin tässä on muutamia asioita, millä se voitaisiin tehdä. Nämä on valtiovarainministeriön laskelmia ja kaikista tehokkain on se, että julkista sote-palvelujen tuotantoa saataisiin tehostettua. Tuohon 0,5 prosenttiyksikköä vuodessa tehostamista niin johtaisi pitkällä aikavälillä jopa 4 miljardin tasapainotukseen. Valitettavasti vaan niin kuin hallituksen omien laskelmien mukaan tämä sote-uudistus ei tämmöistä tasapainotusta tulisi siellä tekemään. No toinen vahva on työllisyysasteen nousu, se tasapainottaa julkista taloutta aika paljon. Myöskin sitten se, että kun me elämme pidempään, niin me eläisimme terveempänä. Tällainen kansanterveys, se, että missä vaiheessa me tarvitsemme hoitoa ja hoivaa, jos sitä voitaisiin lykätä myöhemmäksi, niin se myöskin vaikuttaisi aika paljon. Samaten nettomaahanmuutto, mikä tähän on laskettu. Sitten siellä on muutamia muita. Ehkä semmoinen havainto teille vielä, että yleinen tuottavuuden nousu, se, että meillä tulee joku uusi teknologia, se uusi Nokia, jota on paljon peräänkuulutettu, niin se ei kovinkaan paljon itse asiassa auta julkisen talouden näkökulmasta. Se voi vaurastuttaa suomalaisia, jos on meille hyvä asia, jos meillä on menestyviä yrityksiä, mutta julkisessa taloudessa me tarvitsemme näitä muita keinoja. Ja tähän on syynä niin sanottu Baumolin tauti, josta ekonomistit paljon puhuu. Ja se tarkoittaa sitä, että tämmöinen hyvä talouskehitys laajasti yhteiskunnassa ajan myötä valuu myöskin julkisen sektorin korkeampina kustannuksina, julkiselle sektorille korkeampina kustannuksina. Ekonomisti Baumol, otan tähän loppuun tämän esimerkin, miten hän sen kertoi. Hän otti esimerkiksi tämmöisen Beethovenin musiikin, jota soittamaan tarvittiin 4 soittajaa ja tunti aikaa. 200 vuotta sitten tarvittiin 4 soittajaa ja tunti aikaa. Tänä päivänä tarvitaan 4 soittajaa ja tunti aikaa. Muusikkojen tuottavuus ei ole kasvanut yhtään 200 vuodessa. Mutta kuitenkin he on saaneet palkankorotuksia, jotka on suurin piirtein niitä palkankorotuksia, mitkä muualla työmarkkinoilla on maksettu. Et heidän suhteellinen elintaso on tänä päivänä ehkä karkeasti sama kuin se oli 200 vuotta sitten.
Ja muusikon työ on tullut tavallaan kalliimmaksi suhteessa muuhun työhön. Jos muusikko soitti tunnin sitä Beethovenin kappaletta, niin 200 vuotta sitten samaan aikaan joku toinen saattoi kaivaa metrin ojaa lapiolla. Eli yksi tunti soittoa vastasi yhtä metriä ojaa. Tänä päivänä yksi tunti soittoa vastaa ehkä 100 metriä ojaa, koska sen ojan tekee iso kaivinkone tunnissa. Ja tämän päivän muusikoita meidän taloudessa ei olekaan ne oikeat muusikot, vaan ne on nämä lähihoitajat tai ne, jotka pitää huolta vanhenevasta väestöstä. Heidän tuottavuutta on vaikeaa mitata ja sitä on myöskin aika vaikeaa parantaa, jolloin meidän täytyy miettiä, että ratkaisua muuta kautta kuin siitä, että me saamme jonkun ison teknologiabuumin, joka sinänsä se on hyvin tärkeä, mutta se ei vielä riitä. Eli me tarvitsemme tähän juurisyyhyn väestökehitykseen, siihen epätasapainoon, mikä meillä on meidän yhteiskunnan rakenteessa, siihen puuttuvia asioita, vaan sillä tavalla me voimme tämän julkisen talouden jättää hyvässä kunnossa myöskin tuleville sukupolville. Hyvät kuulijat, kiitoksia. Tässä ehkä vähän tällainen synkkä lopetus, mutta uskon, että me ne keinot löydämme. Me on löydetty ne tähänkin asti. Meidän pitää pystyä vain näistä oikeista ongelmista keskustelemaan ja käymään sitä niin kuin keskustelua ajoissa, eikä vaan lykkäämään sitten seuraaville hallituskausille tai johonkin tulevaan ajankohtaan. Kiitoksia. Kiitoksia, Penna. Ja nyt olisi hetki ainakin yhdelle kysymykselle. Tella, onko siellä ne chattiin tullut kysymys niin? Kiitos, ilmeisesti on. Puheenvuorosta kyllä. Nostetaan täältä yksi kysymys tällainen kuin, olettaen, että Suomen kasvun rajat tulevat suhteellisen nopeasti vastaan, niin onko monet yhtiöt täällä hinnoiteltu jo liian korkealle tasolle, erityisesti ne, joilla tuotanto on täällä? Mä tulkisin tässä nyt ehkä viitataan sitten pörssiin aika pitkälti ja tähän niin kuin pörssin tilanteeseen. Mikään ei ole niin vaikeaa kuin pörssikurssien ennustaminen. Valuuttakurssien ennustaminen on hyvä kakkonen ehkä siinä, mutta niin kuin kukaan ei oikein pysty sanomaan, että miten niin kuin lyhyellä aikavälilläkään pörssikurssit menee. Nythän ne on mennyt voimakkaasti ylöspäin ja siinä on tietenkin sellaisia niin kuin hyviä syitä, miksi näin. Vaihtoehtoista sijoituskohteesta saa hyvin huonoa tuottoa, korkotaso on matalalla ja yritysten näkymät on kuitenkin kääntynyt selvästi parempaan. Ehkä sellainen iso kysymys niin kuin yritysten hinnoittelun kannalta on juuri tämä inflaatio, mihinkä se on menossa, miten yritykset pystyvät tässä nousevien kustannuspaineiden maailmassa sitten niin kuin tekemään tulosta jatkossa. Mutta en olisi vielä niin kuin tässä vaiheessa valmis sanomaan näin, että niin kuin, yritysten hinnoittelu on jotenkin irronnut todellisuutta. Kyllä siellä on tekijöitä, jotka tätä niin kuin puoltavat. Suomen talouden kannalta tosi iso kysymys on tietenkin tämä niin kuin osaajien saaminen, mikä meidän kilpailukyky on näiden isojen yritysten kotipaikkana tai merkittävien toimintojen sijaintipaikkana. Ja tässä ehkä tullaan vähän lähemmäs tätä niin kuin kysyjänkin hakemaa kysymystä, että on yritys, joka on vain ja ainoastaan täällä Suomessa, niin silloin tietenkin Suomen talouden suomikohtaiset ongelmat tai kehityskulut voi siihen vaikuttaa. Mutta tällä hetkellä en niin kuin ole eniten huolissani tästä pörssien arvostuksesta, joka on niin kuin sellainen asia, joka paljon puhuttaa, vaan ihan tästä niin kuin kansallisesta näkökulmasta, miten me voimme näistä yrityksistä pitää kiinni ja niiden ydintoiminnoista. Se on minusta meidän kansallisesti se niin kuin paljon kiinnostavampi ja polttavampi kysymys. Kiitos. Mä olisin vielä kysynyt tuossa, kuuntelin sinua ja kun meidän päivän teema on tämä kestävän kasvun tekijät, niin ja tässä tulikin kyllä niitä aineksia, mutta miten vielä kiteyttäisit ekonomistina se, että mitkä ne on ne tärkeimmät asiat kestävän kasvun näkökulmasta? Kestävä kasvu on tietenkin sellainen, että voimme niin kuin ajatella, että talous kasvaa kestävällä tavalla paitsi ympäristön suhteen, mikä on tietysti se ehkä yleisimmin viitattu asia, mutta myöskin sitten niin kuin muilla tavoilla sosiaalisesti kestävästi, että meidän yhteiskuntarakenne on kestävä. Ja silloin ekonomistin katsantokanta on tämmöinen hyvin laaja. Me tietysti mietimme paitsi tätä niin kuin ympäristönäkökulmaa, ilmastonmuutos, siihen vastaaminen, sopeutuminen tulee olemaan isoja kysymyksiä, miten yritykset voivat tehdä, mitä ratkaisuja ne ehkä löytää, onko joku, joka tässä ilmastoliiketoiminnassa löytää jotain aivan uutta, ja silloin se tietenkin on sellainen, että se kiinnostaa hyvin paljon. Mutta sitten myöskin tämmöistä asiat kuin vaikka kaupungistuminen, liikenne, minkälaista yhdyskuntarakennetta me täällä Suomessa teemme, koska tämmöinen rakennettu ympäristö, kun me lähdemme rakentamaan jotain aluetta, niin se on helposti 50 tai 100 vuoden perspektiivillä ainakin tällä hetkellä mietitty. Ja silloin nämäkin asiat nousevat aivan niin kuin eri tavalla sitten huomioon kohteeksi kuin mitä ne ehkä oli vaikka parikymmentä vuotta sitten. Kiitos. Kiitoksia ja me
otetaan tähän viimeiset puheenvuorot ja tuota, loppusanat ja aletaan tuota, kokoamaan päivää yhteen. Tämä on ollut taas jännä päivä meille kaikille, varsinkin järjestäjille, kun nyt toisen kerran tuota, näin verkkoympäristössä toimittiin. Nyt pyytäisin teitä laittamaan sinne chattiin ajatuksianne päiväoivalluksista, mitä olette saaneet, ja voitaisiin niitä vielä sitten tuossa kurkistaa ennen kuin tästä jatketaan sitten kukin omille teillemme. Ja sillä aikaa, kun te kirjoitatte sinne chattiin, mitä te tästä päivästä viette mukananne omaan työhönne, niin muistutan vielä, että todellakin tulette saamaan sähköpostiinne nämä esitykset, mitä, olette, mitä päivän aikana on tuota ollut, ja sitten meille myös tärkeän palautelomakkeen. Meillä on tosi tärkeää saada teidän palautetta, niitä risuja ja ruusuja, miten me on onnistuttu. Jakin tälläkin kertaa me hiukan uudistettiin tätä konseptia, niin mielellään kuullaan, että miten te ne koitte. Eli ihan reippaasti vastatkaa ja laittakaa viestiä. Ja kiitos etukäteen teille kaikille, jotka tuota näette tämän vaivan. Tämän palautekyselyn te saatte jo tänään sähköpostiinne. Nämä esitykset ja materiaalit tulevat sitten ensi viikolla. Ja nyt siellä näyttäisi tulla viestiseinällä, että siellä on tullut jo palautteita, niin otettaisiko Tella sieltä muutamia? Ole hyvä. Kiitos. Vielä varmaan suurin osa siellä kirjoittelee, lähinnä täällä nyt tässä kohtaa kiitetään vielä kaikista päivän esityksistä, mutta kyllä täällä on päivän mittaan tullut toki tällaisia kommentteja, että puheenvuorojen tärkeydestä ja on tullut pohdittavaksi asioita ja sitten tavallaan lähtee pohtimaan sitä, että miten vie käytäntöön, mutta muuten ei vielä. Ja niitähän pääsee sitten tuota tuonne lukemaan, laittakaa niitä ja myös tervehdyksiä sitten, jos huomaatte, että siellä on tuttu ollut mukana tässä päivässä, nyt kun meillä ei tätä live-verkostoitumista voitu järjestää. Mutta ne on tosi kivoja myös meille järjestäjille lukea näitä teidän tuota oppejanne. Ja kyllähän tämäkin tilaisuus vaan vahvistaa sen, että kuinka tärkeää se on kohdata edes verkon välityksellä. Ja kyllä niistä saa aina omaa ajatteluunsa ja omaan työhönsä mukansa vietävää. Lämmin kiitos teille kaikki osallistujat, puheenvuoronpitäjät, yhteistyökumppanit ja kollegat. 2022 OK Akatemia järjestetään missä muodossa ja tuota, tarkka ajankohta, niin siitä saatte sitten viestiä. Kiitos kun olitte mukana ja kiitos kun laitatte palautetta ja tapaamisiin OK Akatemian puitteissa ensi vuonna, mutta toivon mukaan tavataan jo tässä aikaisemmin jo muissa merkeissä. Hyvää päivänjatkoa teille kaikille. Nyt studio täältä hiljenee.